Erittäin hyvää iltaa kaikille. Tervetuloa tähän Ursan kevään viimeiseen esitelmätilaisuuteen. Me ollaan tänä keväänä nyt kuultu kuusta ja Marsista ja vähän mietittyjen avaruuslentojen teemalla ollaan menty koko kevät. Ja sehän huipentuu ikään kuin tälleen hyvin luonnollisesti siihen, että heinäkuussa tänä vuonna tulee kuluneeksi 50 vuotta siitä, kun ihminen käveli kuun pinnalla. Ensimmäistä kertaa nyt kuu on tosi kuuma aihe tällä hetkellä. Sinne ollaan lähetetty ja ollaan lähettämässä aivan hurja määrä luotaimia ja useampikin valtio miettii sitä avaruustoiminnassaan. Minkä takia Apollo-lennot päättyi silloin, kun ne päättyi? Mitä niillä tapahtui? Ja minkä takia kuuhun ollaan menossa nyt uudestaan ja miten? Näistä asioista meille on tullut kertomaan Suomen varmaan asiantuntevin henkilö tällä saralla. Jäädä häntä. Katsoo yleisöä, niin monet kertoisivat paremmin varmaan kuin minä. Tietokirjailija, tiedetoimittaja Jari Mäkinen, tervetuloa. Kiitoksia. Heti alkuun pieni teaseri, jonka... Niin mä unohdin täysin. Eli siis tässä on semmoinen tilanne, että Jarilla on täällä tämmöinen kirja, joka kertoo Apollo 15 lennosta, jonka on kirjoittanut astronautti Al Worden, joka oli Apollo 15 lennon kuumodulin ohjaaja. Eli hän ei käynyt kuussa, mutta kiersi kuussa siinä muiden käydessä kuussa. Ja mä olen tavannut hänet muutaman kerran ja hän antoi pari kappaletta näitä kirjoja, jossa hänen nimikirjoituksensa tuossa. Ja me operaatiokirjahylly tyhjennyt siinä mielessä, että tässä lopuksi niin annamme yhdelle onnekkaalle tämän. Ja meillä oli kauhea pohdinta tässä, että miten me ratkaisemme, kuka se teistä olisi. Mutta ei paljasteta vielä. Ei, mutta tämä ikään kuin me suoritetaan tästä tässä esitelmän päätteeksi, että erityisesti kaikki, joita kirja kiinnostaa, niin jääkää paikalle. Ja sitten se, että jos tuli pelkästään nyt tämän kirjan takia, niin kannattaa nyt sitten lusia tämä aika. Aloitetaan. Näin, hyvä. Eli mennään asiaan. Mä en aio kertoa niinkään paljon yksityiskohtaisesti Apollo-lennoista, eli jos haluatte tietää, mitä Apollo 11 lennolla tapahtui erittäin yksityiskohtaisesti, niin kannattaa mennä nettiin tai odottaa heinäkuuta, jolloin varmaankin jokainen lehti on täynnä sitä. Vaan sen sijaan mä kerron, niin kuin tuossa johdannossa Anne jo sanoikin, niin enempi sitä, että mitenkä Apollo-lentoihin tultiin, millainen oli se laaja kuva niiden aikana ja miksi ne loppui niin nopeasti kuin loppuivat. Ja sitten lopuksi, että mitä nyt on tulossa tästä eteenpäin. Ja tuossa ylhäällä näkyy nyt tämän vuoden virallinen Apollo 50 muistelulogo. Se on tuollainen, että siinä on tietysti kuu ja Mars, koska nyt halutaan katsoa kohti Marsia. Ja tuossa alhaalla on vanhojen juhlavuosien logo ja siinä on ensin Apollo-ohjelman oma logo, sitten Apollo 11 logo, ja sen jälkeen sitten 10-vuotisjuhlalogo 20, 30 ja 40. Ja näissä oikeastaan näkee se, että noin kaksi ensimmäistä juhlavuotta, 10 ja 20, oli sellaisia, että melkein NASA halusi unohtaa koko homman ja katsoa vaan eteenpäin. Sen jälkeen sitten alettiin pikkusen katsoa kohti tulevaisuutta ja muistella vähän suuremmalla paatoksella kuulijaa. Ja nyt 40 vuotta juhlaa, eli 10 vuotta sitten ja tänä vuonna, niin ne on sitten NASAlla aika iso vaihde tässä päällä, koska NASA on katsomassa myös yhä enempi sitä, että mitenkä he voisivat palata takaisin kuuhun. Ja joku saattaa muistaa, että justiinsa 40-vuotisjuhlan aikaan, 10 vuotta sitten, puhuttiin kauheasti siitä, kuinka nyt mennään takaisin kuuhun. Oli ohjelma nimeltä Constellation, joka oli vähän niin kuin Apollo-steroideilla, ja just huomasin tätä esitystä tehdessäni, että siinä määriteltiin päivämääräksi, milloin Yhdysvaltojen piti palata kuun pinnalle, niin vuoden 2020 alkuun mennessä. Eli siellä pitäisi olla juuri nyt. Ja silloin suunnittelun alle tullut alus ei ole vieläkään lentänyt astronauttien kanssa. No mutta mennään asiaan ja katsotaan vähän tarkemmin sitä, että mitä oikeastaan tapahtui 50 vuotta sitten. Tässä on Yhdysvaltojen avaruuslentoja vuonna 1968 ja 1969, jotka liittyvät siis Apolloon jotenkin. Ja siinä näkyy, että ensimmäisenä tässä on viimeinen Surveyor-luotain, laskeutuja, joilla tutkittiin kuuhun menemistä ja kuinka siellä oikein voidaan olla ja millainen kuun pinta on ja niin edespäin. Ja sitten oli kaksi kappaletta Apollo-alusten miehittämättömiä testejä. Apollo 7 tuli sitten 1968 lokakuussa.
Ja Apollo 8 sitten jouluna 68. Ja Apollo 8, niin ensimmäinen, joka meni kuun ympärille, astronautit kiersivät kuun, tulivat takaisin. Apollo 9 testasi sitten Apollo-alusta ja kuu-alusta maan kiertoradalla. Apollo 10 kävi testaamassa niitä sitten kuun kiertoradalla, siis 9 testasi maan kiertoradalla, 10 meni sitten kuun kiertoradalle, 11 laskeutui ja 12 laskeutui sitten uudelleen. Mutta niin kuin näkyy, tässä on pikkusen reikiä, ja se johtuu siitä, että tästä puuttuivat Neuvostoliiton tekemät lennot. Ja Neuvostoliitto virallisesti ei ollut menossa lainkaan kuuhun, mutta kaikki tiesi, että kuukisa kävi kovasti silloin suurilla kierroksilla, ja tuohon aikaan ei tiedetty etukäteen oikeastaan, mitä Neuvostoliitosta tuli. Yhdysvalloilla oli toki vakoojia ja vakoiluteko kuitenkin jo tuohon aikaan, jolla saatiin vähän vinkkiä siitä, että milloin raketteja oltiin laittamassa laukaisualustoille ja mitä oikein tapahtui, mutta siitä huolimatta yleensä lennot tuli yllätyksenä ja niitä seurailtiin sitten radioteleskoopeilla ja radiovastaanottimilla maan pinnalta ja kuunneltiin, millaisia ääniä siellä oli, ja katsottiin tietysti TASSin tiedotteita, että mitä niistä oikein kerrottiin. Ja se oli vähän sekavaa, koska oli Luna-nimisiä luotaimia, Sojus 7-nimisiä kuualuksia, tai silloin ei käytetty sitä nimeä, ja sitten oli Zond-nimisiä luotaimia. Eli niin kuin ne vähän olivat omalaatuisia, ja varsinkin kun Zond 5 esimerkiksi, mikä tässä mainitaan, niin oli sellainen vähän niin kuin tuon Vostok-aluksen, eli Gagarinin aluksen kaltainen laite, joka kiersi kuun ja tuli sitten takaisin. Eli kisa oli itse asiassa kova täällä näin, ja sen takia osaltaan Apollo-ohjelmaa päätettiin vähän kirja, niin kuin myöhemmin kuullaan, ja lopulta sitten vasta silloin, kun Apollo 8 lensi, niin Yhdysvalloissa voitiin ikään kuin huokaista vähän helpotuksesta, että nähtävästi he ehtivät ensimmäisenä kuitenkin kuuta kiertämään. Sen jälkeen tahti jatkui kuitenkin vielä aika kovasti. Neuvostoliitto halusi mennä kuun pinnalle. Heillä oli aluksia, oli N1-niminen raketti, joka tehtiin sitä varten. Oli kuualuksia ja niin edespäin, joihin palataan hetken kuluttua enempi. Mutta valitettavasti nämä N1-set räjähtelivät. Ne eivät olleet oikein hyviä raketteja. Ja lopulta sitten vasta oikeastaan, kun Neil Armstrong astui kuun pinnalle, niin peli oli selvä. Ja sen jälkeen sitten Neuvostoliitto sanoi, että he eivät koskaan edes halunneet mennä kuuhun miehitetyillä avaruuslennoilla, ja keskittyivät sitten demonstroimaan heti sen jälkeen, kuinka he tekivät rauhanomaista yhteiseloa maan kiertoradalla Sojus-aluksilla, joita lähetettiin 3 kappaletta samaan aikaan. Ne vaihtoivat miehistöjä ja olivat ikään kuin ensimmäinen askel kohti avaruusasemia, mikä oli myös heidän päämääränsä, mutta se on toinen tarina taas sitten. Jos mennään sitten vielä taaemmaksi siihen, että mistä tämä koko homma alkoi. Niin mä laittaisin lähtölaukauksen tuonne vuoteen 1945. Eli siis silloin oli ensimmäiset ydinpommit, ja sen jälkeen sitten, kun toinen maailmansota päättyi, niin oltiin siinä tilanteessa, että Neuvostoliitto ja Yhdysvallat eivät olleetkaan enää liittolaisia, vaan kilpailivat keskenään. Neuvostoliitto teki ensimmäisen oman ydinkokeensa sitten 1949, ja sitten tuli vetypommit 52-53. Toi on tärkeää sen takia, koska avaruustekniikan kannalta tärkeää oli se, että nämä pommit piti viedä jotenkin perille. Siihen on käytännössä 2 mahdollisuutta. Eli lentokone, siellä on B-52, alaosa valkoisena, koska kun pommi räjähtää alla, niin se ei tuhoa sitten konetta. Sekin oli oikein ajateltu. Ja sitten tuossa on V-2. V-2 sen takia, koska toisen maailmansodan aikaan saksalaiset pystyivät näyttämään, että pommeja voidaan viedä aika tarkasti maaliin raketeilla. Ja kun tuohon aikaan, kun jo se onnistui oikein hyvin, niin sodan jälkeen V2 ja saksalaisia rakettiinsinöörejä meni sekä itään että länteen, ja molemmat käytti näitä tietoja hyväkseen ja kehitti sitten parempia raketteja. Ja tuossa on pikkusen harvinaisempi kuva, koska tämä on Neuvostoliitossa laukaistu V2-raketti. Normaalisti kuvissa näkyy näitä amerikkalaisia raketteja, joita sitten von Braun, tämä rakettiinsinööri, niitä tekemässä Saksassa, siirtyi laukaisemaan Amerikkaan ja oli sitten mukana tässä Apollo-ohjelmassa, niin kuin kohta näkyy. Mutta kuitenkin siis pommien vienti perille oli olennainen tekijä siinä, että rakettitekniikkaa kehitettiin kovaa vauhtia eteenpäin tuolla 50-luvulla, koska
Se oli kätevä tapa viedä pommit perille ja myös sitten laukaista satelliitta ja avaruuteen, koska käytännössä jokainen mannertenvälinen ohjus on myös avaruusraketti ja päinvastoin. Siihen päähän voidaan laittaa ydinkärki, niin kuin tuollainen, tai sitten satelliitti, joka on tuollainen. Eli kun satelliitti voidaan laukaista kiertoradalle, se tarkoittaa sitä, että sieltä mihin tahansa maapallolla voidaan pudottaa tavaraa, oli se sitten satelliitti tai pommi. Joten näin ollen homma meni eteenpäin. Ja kun otetaan vielä huomioon sitten maailmanpoliittinen konteksti, silloin on oikeastaan nykynäkökulmasta on vaikea kuvitella sitä, kuinka kiihkeätä tämä Neuvostoliiton ja Yhdysvaltojen välinen propagandasota tuolloin aikanaan oli. Jos nykyisin, aina silloin tällöin suurvaltojen välillä, niin tuolloin se uhka oli täysin todellinen. Molemmat uhitteli toisiaan ja kehittivät tekniikkaa, jolla oikeasti voidaan lähettää ydinpommeja toisen maahan. Eikä se ollut pelkästään sotilaallista, vaan se oli myös poliittista. Eli kumpikin blokki halusi vakuuttaa muita maita siitä, että he ovat parhaimpia ja heillä on parhainta tekniikkaa. Ja raketit liittyy tähän tietysti paitsi pommeihin, niin myös siten, että oli 57-58 tällainen kuin kansainvälinen geofysiikan vuosi. Ja kuten tuossa logossa näkyy, onpas aika pikselöitynyt, mutta joka tapauksessa siinä näkyy, että siinä on satelliitti. Ja tuo vuosi oli ensimmäinen vuosi, jolloin periaatteessa se oli teknisesti mahdollista. Ja sekä Yhdysvallat että Neuvostoliitto ilmoittivat, että tuona vuonna he laukaisevat satelliitin taivaalle, koska se oli tullut viimeinkin mahdolliseksi. Eikä ainoastaan sen takia, että he halusivat oikeasti tutkia maapalloa ja sen ilmiöitä avaruudesta, vaan myös tietysti siksi, että näyttävät kuinka korkeatasoista heidän tekniikkansa on ja kuinka he ovat parhaimpia. Ja kuten tiedetään, niin Sputnik ja Gagarin veivät nämä kaksi ensimmäistä erää, eli Neuvostoliitto voitti avaruuskilpailun kaksi ensimmäistä. Itse asiassa Explorer 1, eli amerikkalainen ensimmäinen satelliitti, tuli paitsi myöhässä, niin oli naurettavan pieni tähän 60-senttiseen Sputnikiin, ja sitten Gagarin lensi 61, ja heti sen jälkeen oli sitten amerikkalaisten lento Alan Shepard, joka teki vaan hassun pienen pomppauksen, ja kiertoradalle amerikkalaiset pääsi vasta sitten yli vuotta myöhemmin. Eli tuommoinen oli tilanne 60-luvun alussa, ja taas sarjassa sellaisia asioita, mitä nykyisin on erittäin vaikea nuoremman ymmärtää, oli se, että kuinka suuri vaikutus näillä asialla oli etenkin Yhdysvalloissa. Paitsi sen takia, että se oli niin kuin kauhean moraalinen tappio ja suurvaltapoliittinen arvovalta tappio, niin myös ihan teknisesti, koska nähtävästi Yhdysvalloissa todella pelättiin sitä, että punainen kuulentaa taivaalle ja sieltä voi tulla pomminiskaan koska tahansa, jolloin sitten John F. Kennedy, sen aikainen Yhdysvaltojen presidentti, piti kuuluisan kuupuheensa, itse asiassa kaksi kappaletta niitä, ensimmäisen tuolla parlamentissa, mikä se on, senaatti tuolla Yhdysvaltojen, niin eikö se ole senaatti? Kyllä, kyllä, siellä Washingtonissa kuitenkin piti puheen, ja sitten kuuluisampi puhe, josta näytetään aina palasia, on Houstonista vuodelta 1962. Ja taustana tähänkin on se, että Kennedyä edeltänyt presidentti Eisenhower ei ollut mitenkään kiinnostunut oikeastaan raketeista. Hän oli vanhan ajan sotamarsalkka, tai oliko kenraali, ja hän oli sitä mieltä, että ohjukset ja raketit on ainoastaan tykistön pelkkää tällaista tukitoimintaa, että sillä ei ole mitään mahdollisuuksia tulevaisuudessa, mutta sitten nuori presidentti, hieman toista mieltä. Tästä kuuluisasta kuupuheesta, jossa Kennedy asetti päämäärän kuuhun, eli laskeutuminen kuuhun ennen 60-luvun loppua, on näytetty paljon erinäköisiä palasia, kuten juuri ne kohdat, että vuori on siellä ja sinne on kiivettävä sen takia, koska se on siellä ja Lindbergh lensi yli Atlantin, nyt he haluavat lentää yli planeetan välisen avaruuden kohti kuuta ja niin edespäin. Mutta minusta tämä kohta, joka ainakin toivottavasti näkyy tässä kohta, on paras tästä puheesta. More than 300 feet tall, the length of this football field,
Eli hän kertoo siinä ensinnä, kuinka isoa rakettia he ovat tekemässä. Several times more than have ever been experienced, fitted together with a precision better than the finest. Ja sen jälkeen hän kertoo kaikkia tekniikoita Apollo-ohjelman avulla pitää kehittää. Eli käytännössä kuinka uusia materiaaleja, kuinka uusia tietokoneita, kuinka uusia menetelmiä, joilla ei ole käyttöä ainoastaan kuuhun menemiseen, vaan myös sen takia, että Yhdysvaltojen tekniikkaa voidaan viedä eteenpäin. Causing heat about half that on the temperature of the sun, almost as hot as it is here today, and do all this, and do all this, and do it right. Jos joskus haluatte katsoa todella hyvää puhetta, niin suosittelen tätä näin, että niin kuin nykyisin ei ole mitään poliitikkoja, jotka osaa pitää näin hyviä puheita. Ja noi sanat voi laittaa kontekstiin silleen, kun katsoo, että missä mentiin oikein tuolla 62 teknisesti, niin tässä kaikkein vasemmanpuoleisena on venäläinen tai neuvostoliittolainen sen aikainen raketti, joka oli R-7-nimisen raketin pikkusen isompi versio, jolla lähetettiin Vostok-aluksia avaruuteen. Ja tuossa on sitten vastaavat keskellä kaksi rakettia, jolla vastaavat amerikkalaiset astronautit Mercury-kapseleilla menivät avaruuteen. Ne oli varsin pieniä ja vaatimattomia verrattuna tähän R-7 tai Sojusiin, mikä tuo todennäköisesti tuossa jo on tässä kuvassa. Ja vasta sen jälkeen tuli sitten Titan-niminen raketti, joka on tässä oikeanpuoleisena, ja sekin on periaatteessa vielä pienempi ja heikkotehoisempi kuin tämä. Eli siinä vaiheessa, kun Kennedy piti puheensa, niin tuolla pienellä Redstone-raketilla, joka tuossa on niin kuin toiseksi vasemmalta, amerikkalaiset tekivät lentoja ja Neuvostoliitto lensi tällaisella isolla raketilla. Eli se shokki, mikä tuli siitä, kuinka edistynyttä tekniikkaa Neuvostoliitossa tuohon aikaan oli suuri, ja sen takia Kennedy halusi puskea myös tekniikkaa eteenpäin. Ja lisäksi vuonna 1962 oltiin vielä tilanteessa, missä ei tunnettu avaruutta oikein hyvin. Millainen avaruus on? Voidaanko siellä lentää? Kun lennetään maasta kuuhun, niin onko siellä niin paljon meteoroideja ja kaikennäköisiä kiviä, jotka hajottaa aluksen? Oli nähty tietysti satelliiteen ja ensimmäisiin avaruusaluksiin jo se, että aivan tässä maapallon ympärillä ei mitään valtavaa vaaraa ole, mutta kun mennään kauemmaksi, niin millaista se oikein on? Kuinka painottomuus vaikuttaa ihmiseen, kun siellä on pitkiä aikoja? Kuinka avaruudessa voi liikkua? Kuinka kiertoratoja voi muuttaa? Kaikki oli aivan tuntematonta. Ja myös voiko aluksen ulkopuolella olla, että jos aluksen sisällä on paineistettu tila, ja niin voiko luukun avata ja lähteä sitten avaruuspuvussakaan kävelemään ulos. Sitä ei oltu koskaan testattu. Ja sitä varten sitten tehtiin lentoja. Ensinnä Yhdysvalloissa oli Mercury-lennot, oli 7 miehitettyä lentoja, joista 5 oli vasta tuolla kiertoradalla. Ne tehtiin vuodesta 1961-1963, ja niiden aikana oikeastaan opeteltiin avaruuslentojen perusteet. Ja sitä seurasi sitten Gemini-ohjelma, jonka tarkoituksena oli opetella täsmällisesti niitä temppuja, joita tarvitaan, kun mennään kuuhun, eli kuulentoihin. Ja jos katsotaan taas, mitä tapahtui siihen aikaan Neuvostoliiton lentojen puolella, niin juuri ennen ensimmäistä Gemini-lentoa alkuvuodesta 1965, Aleksei Leonov teki ensimmäisen avaruuskävelyn tuossa, mutta sitten yllättäen koko Gemini-ohjelman aikana ei Neuvostoliitosta tehty yhtään miehitettyä lentoa, joka osaltaan vaikutti myös siihen, että Yhdysvalloissa vähän ajateltiin, että mitä sieltä on tulossa. Että nyt tekeekö ne taas samanlaisen yllätyksen kuin tehtiin aikanaan ton Sputnikin ja Gagarinin kanssa, että yhtäkkiä saattaa tulla alus, jolla he lähtevätkin sitten kuuhun. Ja Mitä Amerikassa oikein opittiin näistä Gemini-lennoista? Laitetaan vähän virallisempi versio. Eli niiden anti oli oikeastaan valtava. Se tarkoitti sitä, että kun mennään kuuhun, niin siellä delakoitua keskenään, ja sitä piti opetella. Koska esimerkiksi se, että mitenkä alukset käyttäytyvät, kun ne lähestyy toisiaan, oli tuohon aikaan yllätys. Looginen koelentäjä, mitä yleensä astronautit tuohon aikaan oli, niin ajatteli sitä, että kun toinen alus oli edessä ja siihen tultiin telakoitumaan, niin pistetään vaan kaasua vähän eteenpäin, joka avaruudessa on hullu ratkaisu pelkästään. Sen takia, koska riippuen siitä, että kummalta puolelta niin kuin kiertoradan nopeutta siihen lähestytään, niin alus alkaa joko mennä ylöspäin tai alaspäin sen takia, koska itse asiassa tämä nopeuden lisääminen vaikuttaa ratakorkeuteen. Eli yllättäen menet esimerkiksi kohti tätä kohdetta,
niin alus alkaakin mennä sen ylitse, tai sitten hidasta ja mennä alitse. Eli tällaiset täysin loogiset asiat eivät olleetkaan sitten kovin loogisia. Ja Gemini-lennoilla, kuten esimerkiksi, missä se nappula on, tuolla, niin se näyttää hyvin, että tätä testattiin lentämällä hyvin lähellä toisia aluksia. Ja sitten myöhemmin oli tällaisia Agena-nimisiä telakointikohteita. Edellisessä slaidissa oli tällainen termi kuin vihainen alligaattori, joka tuli siitä, että yhdellä lennolla nokkakartio ei irronnut ja siihen ei voitu telakoitua ja se näytti vähän niin kuin vihaiselta alligaattorilta. Ja alligaattori tietysti sen takia, koska Cape Kennedyssä, mistä nämä raketit laukaistaan, niin siellä on alligaattoreita ja se näyttää vähän siltä. Lisäksi sitten näillä lennoilla pystyttiin näkemään se, että ihminen pystyy toimimaan avaruudessa pitkään, mutta kun avaruuslento on aika pitkä, niin sieltä tullaan huonokuntoisina alas. Eli yleensä kun astronautit tuli alas, sanotaan nyt pari viikkoiseltakin lennolta, se tarkoitti sitä, että he hoipertelivat ja niin kuin oli aika huonovointisia. Mutta se johtui siitä, että Gemini-alukset oli näin pieniä, että vaikka täällä maan pinnallakin viettäisi jossain Volkswagen Golfin etupenkissä 2 viikkoa, niin sen jälkeen hoipertelisi varmasti ulos sieltä autosta, saati sit painottomuudessa. Ja yksi asia, mikä oli erittäin tärkeä, oli avaruussairaus. Havaittiin jo Merkurilentojen aikana, että kun ihminen tulee avaruuteen tai menee avaruuteen, niin aika nopeasti sen jälkeen tasapainoaisti alkaa mennä pikkusen sekaisin, ja se saa aikaan sairauden kaltaista olotilaa, oksettaa ja on huono olo, paitsi että avaruudessa tulee vielä päänsärky, koska selkäranka alkaa pidentyä, kun on painottomuus, ja monia muita tällaisia asioita, joten haluttiin tietää, että mistä se johtuu, kuinka sitä vastaan voi taistella ja niin edespäin. Ja Gemini-lennot auttoi siinä paljon. Ja myös ihmisen toiminta muutenkin painottomuudessa, kuinka siellä tehdään tarpeet, kuinka syödään ja näin edespäin. Yksi tärkeä juttu oli myös tämä. Aivan Gemini-lentojen alussa ja Merkurilentojen alussakin nämä koelentäjä-astronautit teki toisilleen kaikennäköisiä vitsejä, jotka paljastuivat aika vaarallisiksi. Kuten esimerkiksi yhdellä lennolla nämä otti mukaansa tavallisia voileipiä sen takia, koska heistä avaruusruoka ei ollut hyvää. Ajattelematta sitä, että kun avataan tällainen hyvä voileipä, niin siitä alkaa murenia lentää sitten joka puolelle. Ja muita vastaavia tällaisia, joten lopulta he saivat tehdä vitsejä ainoastaan, kun ne oli virallisesti NASAssa hyväksytty. Ja toinen oli myös se, että nämä olivat koelentäjiä, jotka olivat rämäpäitä vähän, joten heitä piti hillitä. Toisaalta avaruuslentojen alkuaikana oli hyvin tärkeää, että oli tällaisia koelentäjiä, jotka olivat tottuneet vaarallisiin tilanteisiin ja selviämään niistä, mutta toisaalta siitä oli taas pikkusen ongelmia. Ja esimerkiksi nykyisin sellaiset astronautit raakattaisiin heti pois astronauttijoukoista. Nykyisin tarvitaan tällaisia tylsiä viilipyttyjä, jotka vaan on avaruudessa pitkän aikaa, mutta tuohon aikaan haluttiin rämäpäitä, mutta ei kuitenkaan liikaa, ja Gemini-lentojen aikana osattiin sitten vähitellen muodostaa oikeanlaisia miehiä siten, että hyvät tyypit oli keskenään aluksessa. Sitten lentosuunnitelman muutokset oli aika iso homma myös silleen, että kun jokin menee pieleen, niin kuin aina välillä jokin menee pieleen, niin mitenkä sen jälkeen toimitaan, ettei ole sormi suussa sen jälkeen. Ja tekniikan kehittäminen yleensäkin paremmaksi lentojen aikana. Hyvä esimerkki oli Neil Armstrongin lento, koska hän oli lähestymässä tähän kohtioonsa, telakoitui siihen ja yhtäkkiä alus alkoi pyöriä ihan hullusti, koska siihen tuli ohjausrakettiin pieni vika. Tai siinä nähtävästi oli jo alun perin vika, joka silloin vaan niin kuin alkoi näkyä. Ja sen jälkeen sitten kehitettiin sellaiset rakettimoottorit, ohjausrakettimoottorit, jotka saa hätä pysäytettyä, koska ilman ohjausta on parempi olla kuin hullun ohjauksen kanssa. Ja yksi asia oli myös lennonjohto. Gemini-lentojen aikana kehitettiin tämä nykyinen tapa, jolla NASA on yhteydessä aluksia, joka tuli sitten Apollo-lentojen aikana kuuluisaksi. Eli käytännössä on koko aika joku siellä astronauttien kuulokkeissa, joihin voi ottaa yhteyden ja kysyä apua erinäköisiin asioihin. Ja se joidenkin mukaan meni jopa liian pitkälle silleen, että tarvittiin maasta kuittaus siihen, että saako jotain tehdä, ja astronautit menetti niin kuin omia vapauksiaan siinä, mutta lopputulos oli, niin kuin historia nyt näyttää, niin aika hyvä. Ja lisäksi vielä sitten PR ja sen tärkeys. Merkurilentojen jälkeen, kun ensimmäiset Geminit tuli, niin Yhdysvalloissa ei oltu kauhean kiinnostuneita enää avaruuslennoista, koska Neuvostoliitto oli niin paljon edellä ja tämä oli tällaista rahahukkaa ja silloin oli Korean sota ja kaikkea tällaista näin.
niin vähitellen lehdistö ja yleisö alkoi kiinnostua näistä Gemini-lennoista, ja sitten NASAkin tajusi, että tämä on hyvä tapa, paitsi niin kuin tiedottaa yleisesti siitä, mitä he tekevät, niin myös saada yleisön hyväksyntää tälle lennoille, koko avaruusohjelmalle, ja sen takia he kehittivät sen jälkeen sitten nykyisinkin edelleen erittäin pätevästi toimivat pressijoukot, jolloin pidetään toimittajista hyvää huolta, ja kaikilla lennoilla oli erikseen niin kuin hyvät materiaalit ja paikat, mihin toimittajat saattoivat tulla ja seurata käytännössä reaaliajassa koko aika, kuinka lentoihin valmistauduttiin ja kuinka niitä tehtiin. Eli tämä kehitettiin myös Merkurilentojen aikana, ja se osoittautui tosiaan tärkeäksi. Ja kun puhutaan Apollosta, niin ei saa unohtaa myös sitä, mitä tapahtui ei-miehitettyjen lentojen puolella. Kuuta piti tutkia. Kuusta toki tiedettiin, että se on siellä ja se kiertää tietynlaisella radalla, ja siinä on kraattereita, ja yleisesti ottaen niin kuin tiedettiin, millainen kuu on, mutta yksityiskohtista ei oltu niin varmoja, kuten esimerkiksi kaikkein isoin asia oli se, että kukaan ei tiennyt varmasti, että kuinka paksu on kuun pinnalla erittäin todennäköisesti oleva pölykerros. Jotkut ajattelivat, että se saattaa olla, jopa pari metriä paksu, jolloin kun alus laskeutuu siihen, niin se käytännössä humpsahtaa siihen niin kuin lentohiekkaan. Joten sitä piti tutkia, sitä tutkittiin jopa laskeutumalla tuonne kuun pinnalle tällaisilla luotaimilla. Aivan aluksi käytettiin Ranger-nimisiä luotaimia, jotka yksinkertaisesti törmäsi kuuhun. Eli ne ohjattiin törmäyskurssille ja otettiin kuvia sitten reaaliajassa koko aika, lähetettiin maahan ja näin saatiin hyvinkin lähikuvia sitten lopulta, kunnes tämä törmäsi sitten kuun pintaan. Orbiterit, kuten nimi sanoo, kiersivät sitten kuuta ja kartoittivat sitä varsin tarkasti kuun kiertoradalta. Mutta tuohon aikaan toi satelliittitekniikka ei ollut vielä niin hyvää, käytettiin käytännössä TV-kameroita, joten sitten maapallon pinnalta optisilla teleskoopeilla tehtiin havaintoja. Ja parhaimmat havainnot tehtiin Pic du Midin observatoriolta Pyreneeltä Ranskasta, mihin NASA kustansi kokonaisen teleskoopin, tuollaisen 1,6 metriä olevan teleskoopin, jolla tehtiin yhä edelleen eräs parhaimmista kuukartastoista. Toki nykyisin kuun kiertoradalta on tehty erittäin hyviä karttoja, jotka on paljon parempia kuin tämä, ja Apollo-lennolla saatiin lähikuvia ja näin edespäin, mutta toi on edelleen eräs parhaimmista maan pinnalta tehdyistä kuukartastoista, vai kuinka? Ainakin mä oletan näin, että on todellisia asiantuntijoita täällä näin, mutta näin oletan. Tuossa on yksi kuva, joka Pic du Midillä otettiin, Aristoteles-kraatteri, ja alkuperäisessä kuvassa niin siellä näkyy hyvinkin pieniä kraattereita tuolla pinnalla, joten näiden perusteella jo oli periaatteessa hyvä päättää ne kohteet, joihin astronautit voidaan lähettää, eli kohteita kuun pinnalla, jotka ovat tarpeeksi kiinnostavia, mutta samalla tarpeeksi helppoja ja turvallisia, johon voidaan laskeutua. Mutta tietysti tässä vaiheessa ongelmana myös oli vähän se, että miten sinne kuuhun oikein pääsee. Ja sitä varten kehitettiin aluksia. Ensinnäkin oli Saturnus 5 -kantoraketti, joka on tässä 110 metriä jotakuinkin korkea. Ja nämä kuvat näyttää, millaisesta hyppäyksestä oli kyse. Siis tuossa oli voimakkain Merkurikapseleita lennättänyt raketti Atlas, sen jälkeen sitten Gemini-lentojen Titan. Ja nämä molemmat olisi mahtunut hienosti tähän pelkän Saturnus 5 -raketin ensimmäisen vaiheen sisään. Eli tämä oli valtava hyppäys eteenpäin. Ja von Braun, siis Werner von Braun, saksalainen, joka tuli Amerikkaan ja joka oli B2 kehittänyt silloin aikanaan, niin tämä on käytännössä hänen luomuksensa. Tarinat kertovat, että hän suunnitteli tätä jo ollessaan siellä Saksassa, eikä välittänyt lainkaan Lontoon pommittamisesta eikä muusta. Eli hän suunnitteli silloin jo kuuhun menoa, mikä varmaan osaltaankin on ihan totta, mutta osaltaan tietysti jälkikäteen luotua kuvaa siitä, että hän ei ollut paha natsi, vaan maailman parasta ajatteleva ihminen. Ja tässä ovat sitten suhteessa toisiinsa, koko suhteessa alukset, eli Merkuri, Gemini ja sen jälkeen sitten Apollo. Yksipaikkainen, kaksipaikkainen ja kolmepaikkainen, eli tämäkään ei ollut valtavan iso. Siinä oli, ellen nyt väärin muista, niin 6 neliömetriä, siis noin puhelinkopin verran per henkilö oli tilaa tämän sisällä. Ja sitten kuumoduli tässä päässä. Ja tämä lentodynamiikka oli sitten varsin kiinnostava. Koko homman ideana oli se, että säästetään massaa. Joka kerta, kun voidaan hylätä joku vaihe, joku massa
pois, niin se tehdään. Suuri osahan tästä laitteesta, kun se lähti matkaan, niin oli polttoainetta. Eli se oli käytännössä hyvin yksinkertaista jo raketilla silleen, että ensimmäinen vaihe ensinnä pudotetaan pois, toinen vaihe pudotetaan pois, ja sen jälkeen, kun kolmatta ei tarvita, se pudotetaan pois. Mutta myös sitten joka matkan vaiheessa pudotetaan pois sitä, mitä ei tarvita. Ja yleisesti ottaen, siis mennään kuuhun, asetutaan kuun kiertoradalle, siellä sitten kuumoduli ja huoltomoduli irtaantuvat, yksi astronauteista jää kiertämään komentomodulin sisällä kuuta, ja kaksi laskeutuu kuumodulilla, siis komentomodulin sisällä kiertämään kuuta, ja kaksi laskeutuu kuumodulilla tänne kuun pinnalle, ja sen jälkeen sitten, kun kuututkimukset ovat ohitse, niin kuumoduli tulee takaisin kiertoradalle, käyttäen sitä alaosaa laukaisualustana, ja sitten telakoituu kiertoradalla ja palaa takaisin alas. Ja tuo vaihe lennosta tuolla, eli maahan paluu, oli erittäin kriittinen sen takia, koska siinä tämän aluksen asennon piti olla täsmälleen oikea. Muussa tapauksessa alus joko oli tuhoutunut syöksymällä liian jyrkässä kulmassa alas, tai ponnahtanut sitten vähän niin kuin voileipiä heitellään järven päällä, niin ilmakehästä ulos avaruuteen. Eli tämä oli yksi kriittisimpiä vaiheita lennossa. Mutta tämä rata oli suunniteltu myös siten, että mikäli kuun kiertoradalle asettuminen ei onnistuisi, tämän huoltomodulin perässä, eli komentomoduli ja sen ala oli tämä huoltomoduli, siinä oli iso rakettimoottori, niin mikäli tämä rakettimoottori ei toimisi kuun kiertoradalle asetuttaessa, niin tämä on tällainen vemppausrata, eli se tekee vain kasin tästä kahdeksikon, ja kuu kääntää sen takaisin kohti maata, jolloin tässä matkalla voi sitten säätää kiertorataa siten, että pääsee palaamaan takaisin alas. Myöhemmin sitten Apollo 13 lento epäonninen demonstroi oikein selvästi, että miten se toimii sitten. Ja hieman tarkemmin vielä, eli ensimmäinen vaihe putoaa, toinen vaihe putoaa, sen jälkeen kolmas vaihe ensin asettaa pyöreällä kiertoradalle ympäri maata, ja sen jälkeen sitten TLI, Translunar Injection, eli tämä poltto, jolla nopeutta kasvatettiin tähän käytännössä planeettaan väliseen lentoon, joka osui kohti kuuta. Ja sen jälkeen huoltomoduli ja komentomoduli irtaantuivat, kääntyivät ympäri, ottivat täällä ylimmän vaiheen sisällä olleen kuumodulin kiinni ja lähtivät sitten omille teilleen. Ja kuun puolella sitten sama juttu, jarrutus. Kiertoradalla oleminen, laskeutuminen alaspäin, toimet kuun pinnalla ja sitten kuumodulin alaosan käyttäminen lähtötelineenä ja sitten pelkkä se yläosa tulee alas. Astronautit ja näytteet siirtyy huoltomoduliin, kuumoduli hylätään ja se putoaa sitten kuun pinnalle ja lähdetään takaisin. Ja tuossa on tuo palaaminen vielä uudelleen. Muutama kuva vielä siitä komentomodulista ja huoltomodulista. Se tosiaan oli aika pieni, mutta avaruudessa näinkin pieni kapseli tuntuu isommalta. Eli tässä näkyy sen halkileikkaus, nämä astronauttien käyttämät penkit, tai enempi ne on kai vuoteita, oli jotakuinkin puolivälissä, pikkusen siitä alaspäin, ja täällä alhaalla oli tilaa. Mennessä varsinkin siellä oli kuulemma helppo leijua, koska nämä penkit sai vähän kasaan, niin siellä pystyi meneen eri kulmiin ja kolkkoihin tässä aluksessa, koska ei ollut vielä kuukivinäytteitä. Eli mennessä siellä oli paljonkin tilaa, ja takaisin tullessa ei ollut myöskään sitten kuumodulia kiinnitettynä, johon saattoi mennä vielä sitten lennon aikana, vaan takaisin tullessa tosiaan oltiin melkein tässä yläosassa ainoastaan. Mutta silloinkin niin painottomuudessa pienikin tila tuntuu varsin isolta. Ja astronautit, jotka oli lentänyt Merkurilla, tai tuolla Geminillä varsinkin sitä ennen, niin sanoivat, että se on melkein niin kuin olohuoneeseen tulisi tänne Apolloon, kun tuli sisälle. Mutta mä olen muutaman kerran istunut yhdessä tuollaisessa penkissä ja ollut siellä sisällä, niin siinä tulee melkein klaustrofobinen kohtaus, koska kojelauta on tuossa aivan vieressä ja siinä ollaan sellaisessa muna-asennossa. Että se ei ollut mukavaa, mutta tietysti varmaan sinne olisi lähtenyt mielellään, jos olisi tarjoutunut paikka. Ja tuossa on tuon huoltomoduulin leikkausta myös. Se oli käytännössä polttoainetta ja happea. Apollo 13 lennollahan yksi näistä säiliöistä räjähti ja sai aikaan sitten pieniä ongelmia. Ja kuuhun laskeutumisalus vielä.
tarkemmassa kuvassa, eli selvästi kaksiosainen alaosa, joka vie sen alas ja toimii lähtöalustana, ja ylempi osa, tuollainen möhkälemäinen kapseli, ja kun katsoo tätä kuvaa tässä näin, niin sekin itse asiassa on sylinteri. Melkein kaikki avaruusalukset ovat sylintereitä, koska se pitää paineen mukavasti sisällään, mutta tämä sylinteri, mikä siellä on, niin on mukavasti näiden kaikkien kulmien ja vinokkaiden sisällä. Tämän tekeminen osoittautui todella vaikeaksi, ja kuumodulihan on tehty toimimaan ainoastaan avaruudessa sekä kuun pinnalla. Tämä olisi romahtanut kasaan, josta oltaisiin laitettu jalkojensa varassa seisomaan maan painovoimassa. Ja tämän seinät, tämän yläkerran seinät, niin kuin näkyy, niin pahimmillaan tai parhaimmillaan se on erittäin ollut huohutta alumiinia, jolloin astronautit pelkäsivät sitä, että he saattaa jalallaan vaikka sohaista sen verran voimakkaasti, että saapas menee läpi tästä metallista, että siellä täytyy olla erittäin varovaisesti. Ja vielä sitten Apollo-raketti halkileikkauskuvassa, mutta otetaan siitä pieni video. Tämä on ensimmäinen Apollo-raketin koelento. All engines are running. Tässä nousu on siis reaaliajassa. Se näytti jotakuinkin tällaiselta. Verrattuna aikaisimpiin raketteihin, niin paitsi että se oli valtavasti voimakkaampi ja suurempi ääni, niin se nousi erittäin hitaasti. Aikaisemmat raketit oli käytännössä niin kuin ne oli ohjuksia, jolloin ne nousivat erittäin nopeasti, mutta tässä on niin paljon massaa aluksi, että se nousi erittäin hitaasti. Mitä kevyemmäksi se tuli, niin sitä nopeammin se lensi sitten ylöspäin. Ja ne, jotka olivat paikalla katsomassa tätä, niin kertoivat, että kun raketti lähti lentoon, niin aivan ensimmäisenä näki tietysti sen valon, eli moottorit alkoivat toimia ja siitä tuli kirkas valo. Ja mitä sen jälkeen sitten oli? Oliko se ääni? Ei suinkaan, vaan sen jälkeen jaloissa alkoi täristä, koska maata pitkin tärinä tulee nopeammin kuin ilman läpi. Ja tämän saman myös huomasi aikanaan sukkulalaukaisua katsoessa. Se oli erittäin omituinen tunne, kun ensin moottorit käynnistyy ja sen jälkeen alkaa niin kuin jaloissa tuntua tämä tärinä. Sen jälkeen kuulee ensimmäisenä, kuinka autojen varashälyttimet alkaa soida. Ja sen jälkeen tulee vasta ääni, se iso mörinä, joka tietysti on pikkusen erilainen, oli tässä. Avaruussukkulassa oli kaksi kiinteällä polttoaineella toimivaa rakettia, jotka sai aikaan sellaista särisevää ääntä, kun taas tässä oli 5 kappaletta jättimäisiä nestemäisellä polttoaineella toimivia raketteja, jolloin se ääni on sellainen niin kuin, no, pehmeämpi. Tämä olisi ollut kiva nähdä myös aikanaan. Ja voi kuvitella, miltä tämä tuntui aikanaan, koska tätä ennen raketit, joita lähetettiin, oli kooltaan tämän ensimmäisen vaiheen kokoisia. Ja tuo näkyi koko Cape Kennedyn ympärillä olevan Cape Canaveralin niemimaan ja sitten pikkusen sisälle vielä Floridaan, niin siltä alueelta, ja kuului myös siltä. Ja tuolloin niin oli suurimpia väkimääriä ikinä, jotka ovat olleet katsomassa rakettilaukaisua, kun Saturnus V:tä ammuttiin 60-luvulla. Siellä oli hiekkarannat täynnä, tienvarret täynnä ihmisiä, jotka odotti tätä laukaisua. Ja näitä raketteja on tällä hetkellä 3 kappaletta katsottavissa. Yksi on Marshallin lentotukikohdassa Alabamassa, yksi on Cape Kennedyssä, tämä kappale tässä, ja yksi Houstonin lennonjohdon vieressä olevassa yleisökeskuksessa. Eli jos joskus satutte kulkemaan niillä kulmilla, niin kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan, koska se näyttää oikeasti isolta. Ja sen, kun kävelee päästä päähän, niin sen voi kuvitella, miltä se tuntui silloin 60-luvulta, koska yhä edelleen se tuntuu jättimäisen suurelta. Ja samoin tämä Apollo-alus, joka tässä on verrattuna ihmisen kokoon, niin oli loppujen lopuksi aika iso myös. Ne kuvat, joita on nähnyt, niin sen perusteella ainakin mulle oli muodostunut ennen kuin ensimmäistä kertaa näki, että se on aika pieni. Ja monissa museoissa on katsottavissa pelkästään näitä maahanpalanneita komentomoduulin osia, ja ne yleensä on littanasti, eli ne on niin kuin
niin kuin lämpösuojakilpi kohti maata, niin nekin näyttävät jotakuinkin pienemmiltä kuin se, että näkyy huoltomoduulin kanssa tämän näin. Ja erityisesti täytyy sanoa, että tämä Kennedyssä oleva vierailijakeskus on erittäin hyvä sen takia, koska sinne on tuotu lähtölennon johdosta palasia, ja lisäksi tänne mennään sitä samaa putkea pitkin, jota pitkin astronautit meni sieltä tornista näihin aluksiinsa. Että niin kuin suosittelen lämpimästi täällä käymistä. Yksi asia, mitä Apolloista puhutaan, niin kannattaa puhua tietysti rahasta. Ja tämä näyttää sen, tässä on vuosi, ja sen jälkeen NASAn budjetti niin kuin suhteessa nykyisiin dollareihin. Ja tässä on se, että mikä prosenttiosuus se oli Yhdysvaltain koko budjetista. Ja tässä näkee, että 58 se oli erittäin pientä. Silloin ei oikein, se oli Eisenhowerin aika, ja hän ei uskonut näihin raketteihin tosiaan juuri lainkaan, mutta sen jälkeen se alkoi nousta, ja huipussa on vuonna 66, jolloin lähes 4,5% Yhdysvaltojen rahasta käytettiin pelkästään kuuohjelmaan. Silloin NASAssa oli melkein 400 000 työntekijää, ja toi tosiaan oli se huippuvuosi, jolloin kehitettiin kaikkia laitteita. Sen jälkeen, kun raketti ja Apollo-alukset oli jotakuinkin valmiina, niin tietysti voitiin pikkusen alkaa jo vähentämään, kunnes sitten tuolla 70-luvun alussa taso romahti, ja juuri näiden syiden takia sitten 3 lentoa lopulta peruutettiin, koska niihin ei yksinkertaisesti ollut rahaa. Ja suhteellisuuden vuoksi niin kannattaa ajatella, että siis nykyrahan laitettuna, niin kaiken kaikkiaan Apollo-ohjelma eri lähteistä saa pikkusen erinäköisiä summia, mutta oli noin 218 miljardia dollaria. Ja aikanaan ydinpommin kehittäminen maksoi 28 miljardia, eli se oli varsin iso uhraus. Ja ketkä oli siinä taustalla? Nyt palataan taas tähän kahtiajakoisuuteen, vastakkaisasetteluun, Yhdysvallat vastaan Neuvostoliitto. Monet varmaan ovat kuulleet Ferenc von Braunista ja jotkut ovat kuulleet myös Sergei Korolevista. Sergei Korolev oli mystinen pääsuunnittelija Neuvostoliitossa, joka käytännössä oli Sputnikin lähettämisen ja Gagarinin lähettämisen takana, ja hän oli pääsuunnittelijana tässä R-7-raketissa, joka teki sen mahdolliseksi. Sen jälkeen hän alkoi suunnitella sitten Sojus-alusta ja miehitettyjä avaruusasemia tässä maapallon ympärillä, mutta samalla hän suunnitteli jo myös sitä, että mitenkä voidaan mennä kuuhun. Mutta Neuvostoliitto tietysti oli aikanaan etenkin sellainen, että no mennäänpä seuraavaan kuvaan, koska tuossa näkyy pikkusen muita henkilöitä. Ruksi tarkoittaa sitä, että Korolev kuoli vuonna 1966. Hän oli erittäin huonossa terveydessä, osittain sen takia, että hän oli aikanaan ollut pitkän aikaa Siperiassa keskitysleirillä Stalinin aikaan, ennen kuin toinen maailmansota alkoi loppua ja sitten Neuvostoliiton puna-armeija tarvitsi asianmukaisia aseita, jolloin sitten pelkästään ideologialla niitä ei pystytty tekemään, vaan siihen tarvittiin insinöörejä ja tutkijoita, ja heidät otettiin sitten elävänä säilyneet sieltä keskitysleireiltä takaisin. Eli hänellä oli siltä seuraukselta jo huono terveys. Lisäksi hän nähtävästi poltti ja joi aika paljon, stressi oli kova, ja sen jälkeen vielä häneltä löydettiin aluksi hyvänlaatuinen kasvain, ja sen jälkeen sitä operoitaessa löydettiin huonompi kasvain, ja sitä ruvettiin poistamaan, ja sitten käytännössä kesken leikkauksen hänen sydämensä pysähtyi, ja hän kuoli sinne. Hänen seuraajakseen tuli, hänen suunnittelutoimistonsa seuraajaksi tuli Valeri Mishkin, tämän näköinen tyyppi tässä näin, mutta samaan aikaan oikeastaan jo heti ensimmäisten noiden avaruuslentojen jälkeen, Sputnikin ja Gagarinin jälkeen, oli tämä kaksikko, joka koitti kammeta häntä pois vallasta ja koitti saada lisää vaikutusvaltaa Neuvostoliiton avaruusohjelmassa. He sitten lopulta saivat kuuohjelman hoitaakseen osin sen takia, että Nikita Khrushchevin poika oli töissä Tselomein suunnittelutoimistossa, ja tietysti suora yhteys Kremliin varmaankin auttoi sitten siinä, että he saivat tämän niin kuin kunniakkaan kuuohjelman hoitaakseen, kunnes sitten Khrushchev poistettiin vallasta, ja sen jälkeen sitten Mishkin ja silloin vielä hengissä ollut Korolev pääsivät niin kuin vetämään tätä eteenpäin. Mutta tässä oikeastaan näkee sen, että Sputnik ja Gagarin oli käytännössä
hänen tekemisiään, ja silloin koko Neuvostoliitto, virallinen Neuvostoliitto oli hänen takanaan siinä. Kun taas sen jälkeen sitten, kun oli kuuohjelma, niin silloin sisäiset ristiriidat saivat aikaan sen, että siitä ei tullut sitten lopulta yhtään mitään, he tappeli siellä enempi keskenään. Yhdysvalloissa oli juuri päinvastoin. Silloin menetettiin ennen kaikkea Sputnikin aikaa mahdollisuus lähettää oma satelliitti sen takia, että ilmavoimat ja laivastokin tappeli keskenään ja oli muitakin tutkimusryhmiä, jotka tappeli keskenään. Mutta sen jälkeen perustettiin NASA ja ajateltiin, että no nyt mennään niin kuin yhdessä toimiin eteenpäin. Mutta nämä eivät ole kilpailijoita täällä, vaan tuon kuvan tarkoituksena näyttää se, että Ferenc von Braun ei ollut suinkaan yksin. Yleensä sanotaan, että hän oli se tärkein henkilö tässä Amerikan kuuohjelmassa, varmaan olikin. Mutta oli lisäksi Max Fatchett, ja sitten oli Christopher Kraft, sitten oli Kurt Debius ja Dick Slayton. Hän oli käytännössä Apollo-aluksen suunnittelija, hän oli lennonjohdon päällikkö, hän oli astronauttijoukon päällikkö, alun perin Mercury-astronautti, jolla huomattiin pieni sydänsairaus, ja sen takia se ei päässyt lentämään, mutta hän lopulta päätyi, huomattiin, että hän oli oikein hyvä astronauttijoukon johtaja, ja hän pystyi pitämään kurissa ne rämäpäiset koelentäjät. Ja hän oli sitten Cape Kennedyn johtaja ja käytännössä niin kuin organisoi sen Saturnus V-rakettien laukaisut. Eli tämä tiimi ja muutamia muitakin oli takana siinä, että Apollo-ohjelma saatiin aika hyvin eteenpäin. Tuossa on muutamia kuvia siitä, että siis Neuvostoliitto tosiaan oli menossa kuuhun. Tässä on raketti, jota Chelomei oli suunnittelemassa, nimeltään Proton tai UR-500, niin kuin se oli silloin, Universal Rocket, eli mihin tahansa käyvä raketti. Ja hänen suunnitelmansa oli se, että laukaistaan kaksi kappaletta tällaisia matkaan. Toisessa on mukana modifioitu sojusalus, eli tällainen. Jos joku muistaa, millainen sojus on nykyisin, niin se on käytännössä tällainen, mutta tässä on tällainen kiertorataosa, pallukka vielä päässä. Kuulennoissa sitä pallukkaa ei tarvittu, vaan oltaisiin tällä lennetty sitten kuuhun. Samanaikaisesti toisella tällaisella protonraketilla oltaisiin laukaistu kuuhun laskeutumisalus, joka oli hieman pienempi kuin amerikkalainen, ja siinä yksi kosmonautti olisi voinut laskeutua kuun pinnalle. Tämä oli hyvin riskaabeli homma, koska näiden olisi täytynyt niin kuin rakettien nousta samanaikaisesti käytännössä avaruuteen, tai no, sillä, että ne olisivat telakoituneet, tämä kuualus ja sojus maan kiertoradalla, ja sen jälkeen ne olisivat lähteneet kuuhun, ja sen jälkeen sitten yksi kosmonautti olisi jäänyt tänne, ja yksi olisi mennyt sitten tällä kuun pinnalle, ja he olisivat sitten taas telakoituneet takaisin kuun kiertoradalle ja tulleet sitten takaisin. Tilannetta huononsi vielä se, että tämä Proton paljastui erittäin vaaralliseksi raketiksi. Niitä räjähteli yhtenään. Siinä alkuperäisessä, tai eräässä ensimmäisessä slaidissa, joka mulla oli, siinä oli näitä punaisia epäonnistuneita lentoja. Valtaosa niistä oli protoneita, ja se tapahtui laukaisun yhteydessä, eli proton räjähti. Ja nämä protonit ovat yhä edelleenkin käytössä, ja ne on varmaankin tällä hetkellä käytössä olevista raketeista epäluotettavimpia. Että jos laukaisette satelliitteja avaruuteen, älkää tehkö sitä protonilla. Tuolla on kuva vielä sit siitä. Niin, tämän lisäksi oli sitten tämä N1-kuuraketti, joka oli siellä ensimmäisessä kuvassa. Se oli siis Koroljevin vastine tälle vaaralliselle kahden raketin menetelmälle. Eli se olisi ollut käytännössä samankaltainen kuin amerikkalainen lento, paitsi että siinä nämä olisi laukaistu sitten samanaikaisesti ja ne olisivat menneet kuuhun ja palanneet sieltä sitten takaisin. Ja tässä on tämä kuuhun menovaihe liitettynä tämän Sojusin perään. Eli tällaisella menolla oltaisiin menty sinne, mutta sen jälkeen kun he eivät onnistuneet tässä, lennot epäonnistuivat, niin käytännössä N1-raketin jokainen lento epäonnistui ja sen jälkeen niiden kaikki osat pyrittiin tuhoamaan niin täydellisesti kuin mahdollista. Eli tämä vaihe koitettiin häivyttää kokonaan Neuvostoliiton historiasta ja samoin vain muutama tällaisia kuumoduleita on jäänyt jäljelle ja nykyisin ne ovat näytteellä, mutta pitkään niistä ei puhuttu yhtään mitään. Ainoat osat N1-raketeista, mitä nykyisin on Baikonurin avaruuskeskuksessa on muutamia varastohalleja, pyöreitä varastohalleja, jotka on itse asiassa tehty N1-pinnan metalleista. Eli on otettu ne ympyrämäiset kaarevat osat ja niistä ne on laitettu sitten hallikäyttöön. Mutta tuossa äsken kovasti niin kuin
sanoin, että ei mene hyvin Neuvostoliitossa, mutta eipä mennyt oikeastaan Yhdysvalloissakaan, koska Apollo-ohjelma alkoi todella huonosti. Apollo 1 miehistö kuoli tulipalossa, ja sen jälkeen NASA joutui suunnittelemaan käytännössä uudelleen koko aluksen. Siellä oli pieni sähköjohdossa ollut vika todennäköisesti, joka sai aikaan kipinän, ja koska aluksen sisällä oli pelkästään happea ja kaiken lisäksi tavallista painetta suuremmassa paineessa, se sai aikaan räjähdysmäisen tulipalon siellä. Ja maan pinnalla tällainen happi-ilmakehä aluksen sisällä on vielä vaarallisempi kuin avaruudessa, koska maan pinnalla painovoima saa aikaan sen, että on tulipalo, niin kuuma ilma nousee siitä ylöspäin ja happea tulee koko aika lisää sivuilta tähän tulipaloon, jolloin se pysyy niin kuin paremmin hengissä. Avaruudessa, jos olisi tällainen vastaavanlainen tulipalo tapahtunut, niin käytännössä se olisi saattanut jopa tukehtua niihin omiin pakokaasuihinsa, jotka jää sellaiseksi palloksi siihen liekin ympärille. Eli avaruudessa se ei olisi ollut ihan niin vaarallista kuin täällä, mutta siitä huolimatta kaikki sähköjohdot käytiin läpi Apollo-aluksessa, suunniteltiin uudelleen, eristettiin paremmin ja lisäksi sen sisusta tehtiin vähemmän paloherkäksi. Ja siinä meni vähän aikaa. Mutta samalla sitten käytännössä noina aikoina niin Neuvostoliiton kuuohjelma koki ne katastrofaalisimmat epäonnet, jonka takia se ei sitten lopulta toteutunut. Proton-raketin ensilento oli tuolloin, se onnistui. Ensilento Protonilla onnistui, sen jälkeen oli vähän vaikeampaa. Ja sitten oli Sojusin ensilento vuonna 1967 keväällä, ja siinä tulee sitten neljäs avaruuslennolla tullut ihmisuhri, Vladimir Komarov kuoli silloin. Sitten oli Sojus, eli tämä 7K oli versio, joka menee kuuhun. Sen lento epäonnistuu. Sitten tuli Apollo 4, joka oli miehittämätön Apollo-aluksen koelento, ja samalla Saturnus 5-raketin ensimmäinen lento tällä Apollo-aluksella 1967 marraskuussa, se onnistuu. Sen jälkeen sitten taas Sojus epäonnistuu, joten tässä niin kuin peli alkaa olla jo vähitellen selvä. Tuossa on sisäkuva tästä Apollo 1-aluksesta. Käytännössä astronautit paloivat sinne sisälle, ja heidän avaruuspukunsa käytiin sieltä sitten niin kuin tuhkan muodossa hakemassa pois. Päältä kapseli näytti tältä, että siinä ei ollut kovinkaan paljon muuta kuin kuumuuden takia tummunut osa tuossa noin. Tässä on uudelleen nyt vielä koosteena se, mitä tapahtui 6869, se mitä oli tässä alussakin. Ja tosiaan näillä eväillä mentiin eteenpäin ja päätyin aina siihen, että 69 oli Apollo 11 kesällä, 50 vuotta sitten jotakuinkin, ja sitten Apollo 12 tuolla. Tässä kuvassa on vielä Saturnuksen pienempi versio 1b, jolla tehtiin näitä lentoja ainoastaan maapallon kiertoradalle pelkästään komentomoduulin kanssa. Eli tämä kehitettiin pelkästään Apollo-ohjelmaa varten, näiden niin kuin Apollo-alusten testaamista varten. Nyt ollaan tässä vaiheessa, että on ensimmäinen Apollo 7, se siis testasi. Mä en nyt siis käy näitä kaikkia lentoja läpi, mä niin kuin listaan näitä vaan tässä. Näihin voidaan palata jossain toisessa yhteydessä sitten enempi. Ainoastaan näytän, että mitä tapahtui. Tässä olivat Apollo 7 astronautit ja he tosiaan testasivat ensimmäistä kertaa Apollo-alusta maan kiertoradalla. Apollo 8 kävi kiertämässä kuun. Ja otti muun muassa tämän kuvan, joka on eräs kuuluisimmista, mitä Apollo-ohjelmassa on otettu. Aina välillä tulee mieleen, että mitä olisi ihmiskunta ilman tätä kuvaa. Että tämä on varmaan ollut niin suuri tapaus kaikille nähdä, miltä oikeasti maapallo näyttää kuusta katsottuna, että sitä on jotenkin vaikea kuvitella. Tämä on osa tällaista niin kuin kollektiivista tajuntaa. Ja tämä kuva on tärkeä myös sen takia, että ne oli ensimmäistä kertaa ihmisiä, jotka otti sen kuvan. Ei mikään kone, joka vaan nappaa sen, vaan astronautti, joka yhtäkkiä täysin kuvaussuunnitelmasta riippumatta näkee, että no nyt maapallo on nousemassa siellä. Ensin ne otti yhden kameran, jolla sai mustavalkokuvia, ja sen jälkeen sitten isomman kameran, jolloin maa oli jo pikkusen korkeammalla tuossa, niin parempia kuvia siitä. Tämä on upea kuva. Apollo 9 lento onnistui varsin hyvin. Se tehtiin maapallon kiertoradalla ja tosiaan testasi siinä pelkästään
testasi maapallon kiertoradalla Q-modulia sekä Apollo-alusta, ja kaikki sujui varsin hyvin, ja sen jälkeen sitten Apollo 10 lähetettiin kohti Kuuta. Nämä Q-lennot meni tässä järjestyksessä, tai nämä Apollo-lennot meni tässä järjestyksessä sen takia, että aivan aluksi oli aikomuksena lentää vasta 9. lennolla, Apollo 9 kuuhun, ja 8 olisi vielä testattu tätä Q-modulia maapallon ympärillä, mutta Q-modulin tekemisessä oli niin paljon vaikeuksia, että sitä päätettiin sitten vaihtaa näitä lentoja, ja lisäksi juuri tuohon aikaan 68 lopussa niin tiedustelulähteiden mukaan uhka Neuvostoliitosta oli sen verran suuri. Silloin oli 2 Proton-rakettia käytännössä samaan aikaan marraskuussa 68 Apollo-aluksen kanssa, samaan aikaan kun Apollo-alus oli tuolla Cape Kennedyssä, niin samaan aikaan Baikonurissa oli 2 venäläistä alusta lähtövalmiina. Myöhemmin kävi ilmi, että se oli bluffia, ne eivät olleet oikeasti menossa minnekään, mutta kuitenkin amerikkalaisten näkökulmasta se oli juuri silleen, että nyt täytyy kiirehtiä kuuhun niin nopeasti kuin mahdollista. Ja tämä aikataulu oli ihan hengästyttävä nykynäkökulmasta, että niin kuin näin muutaman kuukauden väliajoin tapahtui uusia lentoja ja niillä mentiin kauemmaksi ja lennettiin yhä paremmin. Apollo 10 oli sitten kenraaliharjoitus Apollo 11, ja tuolla lennolla tapahtui muutamia virheitä, jotka melkein sai aikaan sen, että Apollo 11 oltaisiin vielä testattu lentämistä kuuhun ilman laskeutumista. Ennen kaikkea tämän, siis lennon aikana Q-moduli irtosi tästä komentomodulista, ja astronautit laskeutui hyvin lähelle kuun pintaa, juuri samaan tapaan kuin Apollo 11 sitten tehtiin, mutta he eivät laskeutuneet, vaan lensivät vain siellä lähellä. Ja sen jälkeen he testasivat tätä niin kuin laskeutumisen hätäkeskeytymissysteemiä, eli heillä oli sellainen menetelmä, jolla ne pystyivät keskeyttämään laskeutumisen ja palaamaan sitten takaisin. Eli käytännössä se alempi osa Q-modulista hylättiin, ja yläosalla tultiin sitten takaisin kiertoradalle, ja tällöin tämä Q-moduli alkoi heittelehtiä hyvin voimakkaasti ja oli vähällä tuhoutua, mutta onneksi oli tällainen hyvä koelentäjä siellä, jolloin sitten hän sai Q-moduli hallintaansa ja pelastettua tämän mission. Ja sen jälkeen tietysti tätä käytiin monta kertaa simulaattorissakin läpi, että mitä tapahtui, että se ei ollut mitään sinänsä vakavaa, että no sellaista saattaa tapahtua. Nämä oli vaarallisia lentoja joka tapauksessa, mutta päätettiin, että Apollo 11 siitä ei todennäköisesti ole mitään vaaraa, ja sen takia sitten päätettiin mennä eteenpäin. Tästä kuullaan kesällä sitten enempi. Jos haluatte jo nyt kuunnella, niin minulla on yksi radio-ohjelma tällä hetkellä Yle Areenassa, että katsotte Tiede Ykkönen ja Apollo, niin sieltä tulee ohjelma näistä Apollo-lennoista, ja siinä on paljon Apollo 11 ja Apollo 8, ja kesällä tästä tulee enempi, joten mä nyt skippaan vaan nämä pienet suuret askeleet ja niin edespäin, ja mennään eteenpäin Apollo-ohjelmassa. Apollo 12 oli marraskuussa 69, ja se käytännössä toisti sen, mitä Apollo 11 teki, mutta astronautit oli kuun pinnalla pikkusen pidempään. Apollo 11 käytännössä he menivät pinnalle, kävivät siellä nopeasti, ottivat kuun näytteitä ja lähtivät niin nopeasti kuin vaan oli järkevää sieltä takaisin siltä varalta, että jos tulee jotain ongelmia, niin he pääsevät sieltä nopeasti sitten pois. Apollo 12 oltiin vähän pidemmän aikaa, tuotiin enempi näytteitä, mentiin pikkusen haastavampaan kohteeseen. Ja sen jälkeen Apollo 12 oli sellainen rajapyykki, että sen jälkeen yleinen kiinnostus Apollo-lentoja kohtaan Yhdysvalloissa yleisön ja poliitikkojen puolesta alkoi romahtaa, koska monille meno kuuhun oli pelkästään sitä varten, että ollaan siellä nopeampi kuin Neuvostoliitto. Ja sen takia sitten siitä ei oltu enää niin kiinnostuneita, ja ensinnä Apollo 20 lento peruutettiin tammikuussa 70. Budjetti oli sen verran pieni, että siihen ei yksinkertaisesti katsottu, että on enää rahaa. Sen jälkeen tuli sitten Apollo 13 lento, ja Apollo 13 tietysti on erittäin kuuluisa lento, niin kuin tiedetään, eli lennolla tapahtui onnettomuus, happisäiliö räjähti, ja sen takia siitä on tehty jopa elokuviakin. Siinä on alkuperäinen miehistö,
Huomaan, että jotkut huomasivat vitsin. Ja itse asiassa tämäkään ei ole lopullinen miehistö. Niin kuin jokainen Apollo 13 elokuvan nähnyt on huomannut tai muistaa, niin siinä tapahtui ensimmäistä ja ainoa kertaa Apollo-lentojen aikana sellainen, että miehistöä jouduttiin vaihtamaan juuri ennen lentoa. Ken Matchingilla havaittiin, että hänellä saattaa tulla tuhkarokko. Zweigeltilta havaittiin, että hänellä saattaa tulla tuhkarokko, jolloin hänet vaihdettiin sitten Ken Matchingliin. Ei kun nimenomaan päinvastoin. He tuohon aikaan tekivät jo hienoja näitä PR-kuvia, mitkä jatkuu ihan edelleenkin. Kaikki astronautit poseeraavat puvuissaan kauniissa maisemissa. Siihen oli tuotu sekstanttia ja muuta rekvisiittaa oikein eteen. Mutta sitten kun miehistöä vaihdettiin, niin niillä ei ollut aikaa enää tehdä kunnon kuvia, vaan otettiin vain tällainen hätäinen kuva sitten lopullisesta Apollo 13 miehistöstä. Jos katsotte siis näiden lentojen virallisia potrettikuvia, niin 13 on erilainen sen takia, koska ne on siinä vain puku päällä, eikä sen enempää. Tämä voi kuvitella, että ne on kesken tiukan yhdessä harjoittelun kesken vaan sanottu, että pistäkää puvut päälle ja menkää tuohon kuun viereen. Ja tuossa on kuva heidän huoltomoduulistaan. Sen jälkeen, kun se oltiin irrotettu, ja tosiaan yksi seinä oli siitä karannut kokonaan avaruuteen, happitankki oli räjähtänyt. Ja jälkikäteen tätä on sanottu kaikkein onnekkaimmaksi epäonneksi NASAn historiassa, mitä se varmaan pitää paikkansakin. Silleen, että se oli epäonninen lento, mutta lopulta se tapa, jolla se hoidettiin, eli astronautit saatiin takaisin varsin näppärällä lennonjohdon tuella, niin oli suuri menestys, ja se auttoi myöhemmin myös sitten kehittämään avaruuslentoja eteenpäin. Ainahan on silleen käytännössä, että epäonnet ovat lopulta onnellisia tapauksia sen takia, koska niistä opitaan aina jotain uutta. Lisäksi tässä oikeastaan voi kiittää myös Apollo 1-lennon tuhoa, koska eräs syy, minkä takia tätä lentoa lukuun ottamatta Apollo-lennot sujuivat niin hyvin kuin ne sujuivat, johtui varmaankin siitä, että Apollo 1 tuhon jälkeen koko ohjelma käytiin niin tarkasti läpi ja sieltä katsottiin kaikki tällaiset heikot kohdat lävitse. Sen jälkeen sitten osin budjettiongelmista, mutta osin myös sen takia, että ei haluttu enää asettaa astronautteja riskiin, enempää kuin tarpeellista, niin Apollot 18 ja 19 peruutettiin. Eli käytännössä jäljelle jäi enää Apollo 17 niin kuin viimeisenä lentona. Ja eräs suuri syy siihen, minkä takia juuri näin kävi, ei ollut pelkästään niin kuin yleinen pelko astronauttien niin kuin hengen menettämisestä ja rahan vähyys, vaan se, että Nixon oli tuolloin tekemässä vaalikampanjaansa, ja hän nimenomaan halusi, että hänen valtakaudellaan, koska hän oli niin kuin mielestäni varma siitä, että tulee valituksi, niin hän ei halua kokea tällaista niin kuin katastrofia, joka tulee avaruudesta. Ja hän oli varapresidenttinä ollessaan ollut niin kuin voimakkaasti NASAn puolella, mutta nähtävästi vain sen takia, että kuukilpailu saatiin voitettua, koska tuolloin jo niin kuin kampanjoidessa ja myöhemminkin, niin hän on eräs niin kuin ikävimpiä presidenttejä NASAn historiassa, koska se leikkasi budjettia rajusti, ja osittain hänen syystään myös avaruussukkulasta tuli vähän sellainen torso, mikä oli, koska Apollo-ohjelman jälkeen ruvettiin kehittämään sitten avaruussukkulaa, ja siitä oli hienoja isoja ajatuksia, mutta lopulta siitä jouduttiin tekemään sitten erittäin rajallisessa budjettitilanteessa niin sellainen yksinkertainen sukkula, johon tuli sitten niin kuin apuraketit ja polttoaine säiliö siihen alle, että niin kuin häntä voi syyttää monesta asiasta. Apollo 14 tammikuussa 1971 oli viimeinen tällaisista niin kuin perinteisistä Apolloista, lensi erittäin hyvin, ja siinä oli niin kuin paras vitsiniekka koko Apollo-lennoilla, Alan Shepard. Ja Apollo 15 oli taas sitten puolestaan ensimmäinen näistä uuden ajan Apolloista. Kolme viimeistä Apolloa oli sen takia hyviä, että niillä oli käytössä ensinnäkin kuuauto, jolla he pääsivät kiertelemään pikkusen kauempana siitä kuumodulin lähistöltä. Ja lisäksi kuumodulia oli tuohon mennessä parannettu siten, että se pystyi olemaan kuun pinnalla pidemmän aikaa. Apollo 15, 16 ja 17 teki kaiken kaikkiaan 3 avaruuskävelyä kukin, ja niiden tietysti tämän myötä tulokset olivat huomattavasti parempia. Ja tässä näin Alfred Worden on tuossa keskellä, ja hän on siis tämän kirjan kirjoittaja. Apollo 16
huhtikuussa 72, rutiininomainen lento, kaikki meni hyvin, ja sitten Apollo 17 vuonna 72 joulukuussa, ja tässä oli mukana ensimmäistä kertaa tutkija Harrison Smith, geologi, ja Apollo 17 lennon tieteellinen anti on kuuleman mukaan suurempi kuin kaikkien muiden Apollo-lentojen yhteensä. Yksinkertaisesti sen takia, että hän pystyi heti näkemään, mikä kumpinalla on kiinnostavaa ja reagoimaan siihen, mutta myös se, että tällöin oltiin jo sen verran kokeneita lentäjiä kuuhun ja uskallettiin laskeutua pikkusen kiinnostavampaan paikkaan, vaarallisempaan paikkaan. He laskeutuivat muistaakseni sinne Apenniinien luokse siten, että siinä oli niin kuin isot vuoret käytännössä molemmilla puolilla, jolloin he pystyivät sillä kuuautolla kipuamaan pikkusen vuorta ylöspäin ja näkemään sitten niin kuin vuosisatojen, vuosituhansien kerrostumia siinä ja lisäksi sieltä ylhäältä vuorelta tulleita kiviä. Eli he pystyivät niin kuin samalta yhdeltä alueelta keräämään paljon kivinäytteitä, jotka on monilta kuun eri historiavaiheelta. Ja tässä on viimeinen kuva kuun pinnalta 14. päivä joulukuuta 72. Suomen aikaa yhden aikaa yöllä. Siihen aikaan kuumoduli nousee ylös ja ton jälkeen kukaan ihminen ei ole ollut enää kuussa. Mutta sehän ei tarkoita sitä, etteikö kuuta olisi tutkittu. Neuvostoliitto itse asiassa sen jälkeen jatkoi sitten pikkusen pienemmällä PR-rummutuksella kuun tutkimista. Ja erityisesti kannattaa mainita pari kappaletta näitä Lunokhod kulkijoita, eli ne oli ensimmäiset toisen taivaan kappaleen pinnalle lähetetyt kulkijat. Näitä ohjattiin käytännössä suoralla videoyhteydellä Neuvostoliitosta joystickeillä. Siellä oli stereovideokamera, jolla sitä pystyy ajelemaan siellä. Ja ne ottivat paljon kuvia sieltä. Virallisissa tilastoissa lasketaan, että ne olisivat ottanut kymmeniä tuhansia kuvia, mutta vitsi on siinä, että ne laskevat videolähetyksestä jokaisen freimin erikseen, jolloin näin ollen saadaan sitten niin kuin valtava kuvamäärä tietysti siitä. Mutta ne oli hyvin menestyksekkäitä ja lisäksi Neuvostoliittohan laskeutui muutamia kertoja kuun pinnalle ja toi sieltä näytteitä. Ja kaikkein jännin lento oli juuri samaan aikaan kuin Apollo 11, eli käytännössä Apollo 11 aikaan samanaikaisesti oli menossa näytteenhakulento kuuhun, mutta se epäonnistui, eli he eivät onnistuneet tuomaan ennen astronautteja sieltä sitten kuunäytettä maahan. Ja tämän jälkeen kuuta on tutkittu luotaimmin aina silloin tällöin, ei kovinkaan aktiivisesti, kunnes sitten vuonna 2005 Yhdysvalloissa päätettiin, että no nyt pitää tehdä jotain, kun sukkulat päätettiin tuolloin lähettää vähitellen eläkkeelle. 2003 tapahtui sukkula Columbian onnettomuus ja sen jälkeen oli selvää, että niitä käytetään ainoastaan siihen saakka, kunnes kansainvälinen avaruusasema saadaan valmiiksi. Ja mitä tehdä sitten sen jälkeen? Sen jälkeen mennään kuuhun. Ja silloin tehtiin Constellation-ohjelma, jota kutsuttiin myös Apollo with steroids, eli steroidella ryyditetyksi Apolloksi. Ja se on justiinsa sellainen, tai sen piti olla juuri sellainen. Käytännössä tarkoituksena oli tehdä SLS, Space Launch System, niminen raketti. Samalla tekniikalla, mitä avaruussukkula on tehty, apuraketit pikkusen suurennettuna, polttoainesäiliö pikkusen isonnettuna, rakettimoottori talle, itse asiassa haettuna vanhoja Apollo-raketteja museoista. Ja sitten päällä olisi ollut toi Orion-niminen kapseli, joka kohta näkyy pikkusen paremmin, joka muodoltaankin on aivan niin kuin Apollo-alus, ja sen alla sitten olisi ollut Altair-niminen laskeutuja, jolla oltaisiin laskeuduttu kuun pinnalla. Aivan niin kuin sukkulaomaisesti, paitsi että siinä ei ole sukkulaa, vaan hyötykuorma tuolla päällä. Tämä video on siis vuodelta 2005. Huomaatte NASAlle tyypillistä erittäin mahtipontista musiikkia. Ja siinä näkyy kuualus. Altair. Sitten tarkoitus oli lähettää kuualus sillä ja sen jälkeen sitten pienemmällä aluksella tämä Orion alus. Ja ne olisivat telakoituneet kiertoradalla.
Tätä oltaisiin voitu käyttää myös noihin lentoihin avaruusasemalle. Tämä kombinaatio teki yhden koelennon, tämä pienempi raketti sekä sitten puolivalmis Orion kapseli. Mutta tämä raketti on nyt jo peruutettu ja mä oletan, että tämä SLS-raketti, jolle on suunniteltu lentoja nyt vuodesta 2020 alkaen, niin mä luulen, että sekin tullaan peruuttamaan hyvin nopeasti nyt syistä, jota kerron kohta sitten enemmän. Eli lopulta tämä Constellation-ohjelma olisi tuonut ainoastaan sen, että kehitettiin tämä Orion-niminen alus, tosin huomattavasti pienempänä, mitä aikanaan suunniteltiin. Tämän ohjelman ongelmana, tosiaan oli se, että tuolloin 2005, kun tämä julkistettiin, niin tälle annettiin rahaa ainoastaan vain tämän Orion-aluksen niin kuin alustavaan suunnitteluun. Eli niin kuin tehtiin tällaiset hienot animaatiot ja tehtiin niin kuin isot pressitiedotteet siitä, että nyt mennään kuuhun, mutta rahaa annettiin ainoastaan ensimmäisiin askeleihin. Ja sen takia myös tätä Orion-alusta on jouduttu myöhemmin pikkusen pienentämään. Ja käytännössä hyvin nopeasti sen jälkeen unohdettiin koko tämä kuuhun laskeutuminen. Sitten keksittiin, että okei, ei mennäkään kuuhun laisinkaan, vaan käydään tutkimassa asteroideja. Eli tämä linja on ollut aivan täysin hukassa tässä viime aikoina, kunnes sitten ihan lähivuosina on kuu tullut uudelleen kuvioihin mukaan. Mutta se on pikkusen eri tavalla, millä tässä näin. Mutta joo, eli siis tämä käytännössä kaatui siihen, että tälle ei annettu rahoitusta. Ja oikeastaan samaa voi sanoa tästä, että juuri viime kuussa presidentti Pence Yhdysvalloissa sanoi uuden tällaisen kuuohjelman alkavan. Eli käytännössä identtinen julistus, mitä oli 2005, paitsi että nyt on pikkusen paremmat mahdollisuudet lähteä matkaan, koska tämä Orion on melkein valmis ja sen takia päästään kuun pinnalle. Mutta samalla myös Pencen ehdotteessa ei annettu juurikaan rahaa esimerkiksi kuuhun laskeutumisaluksen tekemiseen, vaan NASAn täytyy keksiä, että mistä he keksivät nämä rahat sitten muualta. Eli käytännössä varmaan planeettatutkimuksesta ja muualta sitten vähän nipistetään. Kansainvälinen avaruusasema unohdetaan tai jotain tällaista, mutta hyvin todennäköisesti sekin ohjelma tulee muuttumaan tässä niin kuin ihan lähiaikoina. Samoin mä suhtautuisin pikkusen kriittisesti tähän kuvaan, koska tämä on se, mitä nyt ajatellaan tapahtuvan lähiaikoina kuun tutkimuksessa. Eli tämä Orion-alus on olemassa, se on lähellä ensimmäistä lentoa, sen piti tapahtua tänä vuonna ensin automaattisesti, ensi vuonna olisi ollut astronauttien kanssa, mutta nyt ne on lykkääntymässä pikkusen eteenpäin. Ja tarkoituksena on se, että näillä Orion-aluksella mentäisiin kuun kiertoradalle ja rakennettaisiin sinne kuuasema, siis kiertämään kuuta. Ja ideana on se, että kun nyt ollaan maan kiertoradalla kansainvälisellä avaruusasemalla, ja siellä on tutkittu sitä, että miten ihmiset pystyvät käytännössä elämään ja oleskelemaan ja työskentelemään painottomuudessa pitkiä aikoja sellaisessa niin kuin avaruusaseman ympäristössä. Ja alun perin oli ajatuksena, että myös avaruusasemalla olisi voinut yhä enempi kuin siellä on nyt tehtykään, niin tehdä tutkimusta, joka johtaa sitten lentoihin Marsiin ja pohjustettu ikään kuin Mars-lentoja. Mutta nyt sitä on tarkoitus tehdä vielä enempi kuun kiertoradalla, mikä sinällään on järkevämpää, koska tuolla törmätään moniin asioihin, mitä maan kiertoradalla ollessa ei törmätä. En tarkoita fyysisesti, vaan niin kuin tällaisiin niin kuin asioihin. Eli ensinnäkin se, että kun ollaan pikkusen kauempana maapallolta, niin sen aseman huoltaminen ja ylläpitäminen on pikkusen vaikeampaa. Sinne mennään, se ei kestä paria tuntia, vaan pari päivää, kun lähetetään tavaraa kuun kiertoradalle. Ja lisäksi astronauteille on aivan eri asia ihan henkisesti olla kiertämässä kuuta, elotonta taivaan kappaletta, ja nähdä maapallo vaan sellaisena pienenä golfpallon kokoisena kappaleena taivaalla, jolloin jo pelkästään se, että maa ei ole niin lähellä, mitä nyt kansainvälisellä avaruusasemalla on varmaan niin kuin iso asia, ja sitä voidaan tutkia. Se voi olla sama juttu kuin aikanaan ajateltiin, että ihminen tulee avaruudessa hulluksi. Kenties tähänkin sitten sopeutuu, ja todennäköisesti sopeutuukin jotenkin. Ja toinen on sitten hätätilanteet. Jos kuuta kiertävällä asemalla tapahtuu joku onnettomuus, niin sieltä ei pääse noin vaan pois.
vaan se kestää sitten pari päivää ennen kuin päästään takaisin maapallon pinnalle. Ja kun ajatellaan Mars-lentoa, niin niillä on täsmälleen samoja ongelmia, mutta vielä isommassa mittakaavassa. Ja lisäksi tältä asemalta on mahdollista sitten laskeutua kätevästi kuun pinnalle. Eli ajatuksena on se, että tämä olisi lähes kokonaan täysiaikaisesti miehitetty asema, tai ainakin hyvin pitkiä aikoja kerrallaan, ja sitten jossain vaiheessa astronautit voisivat laskeutua sieltä kuun pinnalle. Ja tämä noudattaa tätä kansainvälisen avaruusaseman työnjakoa aika pitkälti, eli siinä ovat mukana samat maat, Yhdysvallat, Euroopan avaruusjärjestö, Kanada, Japani ja Venäjä. Ja jokainen tekisi tiettyjä osuuksia siihen. Mutta mä pahaa pelkään, että tämäkin tulee kokemaan aika suuria mullistuksia nyt viime aikoina. Hyvä idea sinällään, mutta voi olla, että jotain parempaa on tulossa. Tässä on kuitenkin kuva siitä, mikä nyt periaatteessa on mahdollista, mutta mitä ei vielä uskallettu tehdä tänä vuonna, koska halutaan tehdä yhä enemmän vain varmistuksia. Jos oltaisiin 60-luvulla Apollo hengessä, niin tämä olisi tehty jo vuosia sitten tällainen lento kuun ympärille tällä, mutta nykyisin kun mitään ei saa tapahtua ja turvakriteerit ovat korkeammat, mikä sinällään on tietysti hyvä asia, niin tätä ei ole uskallettu tehdä. Siinä on siis Orion alus tässä päällä, näyttää aivan Apollolta, ja sen alapuolella on sitten eurooppalaistekoinen huoltomoduli, joka perustuu ATV-rahtialukseen, jota käytettiin avaruusasemalle menemiseen tässä muutamia vuosia sitten, ja sen alapuolella on sitten rakettivaihe, joka työntää tämän kaksikon kohti kuuta. Ja tämänhetkisen aikataulun mukaan ensimmäinen lento EM1, Exploration Mission 1, tapahtuu ensi vuonna, todennäköisesti kesällä, tai siis todennäköisesti on vaikea sanoa, mutta ainakin siis virallisen suunnitelman mukaan nyt tapahtuu kesällä. Ja sitten EM2, eli ensimmäinen kerta, kun ihmiset menisivät tällä aluksella kyytiin, ja ensimmäinen kerta sitten Apollojen, kun ihmiset poistuisivat matalalta kiertoradalta ja kävisivät kiertämässä kuuta, tapahtuisi vuonna 2023. 3 vuoden tauko, siis sehän olisi ollut melkein, se on käytännössä koko Apollo-ohjelman lentojen aika. Eli taas puhutaan ihan käsittämättömistä aikamääristä ottaen huomioon, että periaatteessa kaikki tekniikka on nyt olemassa. Suurin syy tähän on paitsi niin kuin huolellisuus ja turvataso, niin myös se, että rahaa ei ole niin paljon käytettävissä kuin aikanaan, vaan kaikki täytyy tehdä varsin pienellä budjetilla. EM3 sitten on ensimmäinen tämän avaruusaseman rakennuslento, ja se tapahtuisi vuonna 2024, ja sen jälkeen sitten pala palalta osin näillä niin kuin miehitetyillä lennoilla, mutta osin myös niin kuin automaattisesti raketilla vaan paikalle lähettää, niin tehtäisiin tätä avaruusasemaa. Mutta samaan aikaan, siis kuvitelkaa, tuossa on todennäköisesti 4 astronauttia matkalla kohti kuuta vuonna 2023, ja tämä Orion kapseli on siellä, että se on leveydeltään pikkusen vähempi kuin tämä 3 pöydän satsi tässä näin, eli se ei nyt ole mikään valtavan iso. Niin samaan aikaan sitten tämänhetkisen suunnitelman mukaan SpaceX on laukaisemassa heidän Starship-aluksensa ympäri kuun, mukanaan 7 taiteilijaa ja japanilainen matkanmaksaja, jolloin saattaa hyvinkin olla silleen, että samaan aikaan, kun viralliset astronautit menevät pienellä Orion aluksellaan kuuhun, niin nämä menee sitten tällä valtavalla aluksella ohitse ihan noin vaan ja pitävät hauskaa siellä aluksessa. Ja mikäli tämä SpaceXn suunnitelma tästä uudesta jättiraketista toimii niin kuin on luvattu edes vähän sinne päin, niin se tulee olemaan suuri mullistus. Sitä rakettia tai sen raketin tekniikkaahan testataan parhaillaan Texasissa, eli tämä raketti tekee tällaisia pomppauksia aluksi, tämän alin vaihe, Super Heavy nimeltään oleva rakettivaihe, joka on samaan tapaan kuin SpaceXn rakettien ensimmäiset vaiheet tällä hetkellä niin monikertakäyttöisiä, eli se nostaa käytännössä tämän yläosan avaruuteen, palaa alas ja se voidaan vähän yleistään tankata ja lentää uudelleen sen jälkeen, niin se tulee olemaan varsin edullista sen käyttäminen. Ja tämä yläosa tosiaan, tämä tulee tekemään ensimmäiset koelentonsa myöhemmin tänä vuonna, jos kaikki käy niin kuin on suunniteltu, ja se on myös monikertakäyttöinen. Se pystyy laskeutumaan alas maapallon pinnalle rakettimoottoriensa varassa, se vähän samaan tapaan kuin nämä Falcon 9-rakettien ensimmäiset vaiheet tällä hetkellä, ja sen sisällä on tilaa 100 ihmiselle.
100 ihmiselle. Ja siis periaatteessa tällä voisi lentää Marsiin kuulemma. Ja sen voisi lentää myös kuun pinnalle, jolloin tämä on sellainen asia, että siihen on niin kuin helppo naurahtaa, mutta toisaalta täytyy muistaa, että SpaceX on tähän mennessä tehnyt kaiken, mitä he ovat luvanneet ja ennustaneet. Aikataulu on heittänyt pikkusen, mutta lopulta se on tapahtunut. Kaikki nauroivat aikanaan sille, että rakettiin ensimmäinen vaihe tulee alas, ei onnistu. Sen jälkeen nauretaan sille, että se ei ole edullista, että sen kunnostamiseen menee paljon rahaa. Sekään ei pidä paikkaansa. Nyt nauretaan sille, että te tuotte toisen vaiheenkin alas. Siihen on typerää. Se tapahtuu ihan kohta, tai siis sen piti tapahtua, mutta nyt siihen ei enää panosteta sen takia, koska tämä on tulossa niin nopeasti. Jolloin mä oletan, että tämä tulee niin kuin mullistamaan tämän tällä hetkellä olevan kuututkimusohjelman varsin kovasti. Ja jo tällä hetkellä on varsin selvää se, että tämä SLS-raketti, jota kuviteltiin niin kuin nykyajan Saturnus viitoseksi, eli raketti, joka veisi tämän Orionin ja mahdollisen kuulaskeutujen sitten eteenpäin, niin ei sitä tulla tekemään nykymuodossaan. Tai se tekee muutaman lennon, koska sen laukaiseminen ja tekeminen on paljon kalliimpaa kuin esimerkiksi SpaceXn tällä hetkellä tämän Falcon 9 Heavy-raketin laukaiseminen, ja niillä on melkein sama hyötykuorma-kapasiteetti. Joten miksi tehdä tällaista niin kuin valtavaa rakettia vain sen takia, jos sen pystyisi tekemään paljon edullisemmin ja kätevämmin kaupallisella raketilla? No, syy, minkä takia tämä raketti on olemassa tällä hetkellä, on täysin poliittinen. Eli käytännössä sukkulaohjelman jälkeen haluttiin, että näille työntekijöille, jotka oli mukana sukkulaohjelmassa, on työtä ja suunnittelijoille on työtä ja niin edespäin. Siihen on mennyt 18 miljardia jo sen raketin tekemiseen, jolla joidenkin laskelmien mukaan olisi pikkusen luovemmin niin voitu käydä tekemässä jo miehitetty lento Marsiin. Että niin kuin prioriteetit ovat tällaisia. Mutta tosiaan, kun puhutaan menosta takaisin Marsiin, niin tosiaan tässä on vielä nämä raketit koko vertailussa. Saturnus viitonen tuossa 111 metriä SLS, eli tämä suunniteltu raketti, joka perustuu näihin sukkulan varaosiin, on melkein samankokoinen. Ja sitten tuolla on tuorein versio tästä SpaceXn raketista. Tuohon sitä kutsuttiin vielä nimellä Big Falcon Rocket. Epävirallisesti Big Fucking Rocket, mutta se on toinen asia. Ja se on pikkusen suurempi, ja tosiaan se on täysin uudelleen käytettävä versus sitten kertakäyttöiset tämät. Ja se ei ole ainoa tällainen iso raketti, joka on tulossa. Blue Origin-yhtiö on tekemässä New Glenn-nimistä rakettia, joka on tässä. Se on pikkusen pienempi ja pikkusen heikkotehoisempi, mutta se on kuitenkin erittäin suuri raketti verrattuna näihin nykyisin käytössä oleviin raketteihin. Ja konkretiaa tuo myös se, että 1,5 vuotta sitten, kun mä olin viimeksi Cape Kennedyssä käymässä, niin silloin tämän New Glennin rakentamiseen tarkoitettua rakennusta, isoa hallia, oltiin viimeistelemässä. Eli tällä hetkellä ensimmäisiä New Glenn-raketteja ollaan rakentamassa siellä. Eli vaikka niin kuin VFR tai Super Heavy vähän lykkääntyisivät tästä näin, ja vaikka se ei toimisi ihan niin hyvin, niin New Glenn on tulossa, ja sitten on muutamia muitakin rakettihankkeita, jotka tällä hetkellä tuntuu täysin ufomaisilta, mutta jotka on toteutumassa lähiaikoina. Eli ihan lähivuosina avaruusliikenne tulee kokemaan varsin suuria mullistuksia, vaikka kaikki ei menisi ihan niin hyvin kuin suunnitellaan. Ja tuossa on kuva vielä tästä Starshipista tuolla kuun pinnalla, eli se laskeutuu alas ihan tähän tyyliin, samaan tapaan kuin tinttiraketti aikanaan kuun pinnalle, ja tämä siis ainakin teorian mukaan voisi lentää myös Marsiin, ja mä luulen, että silloin kun nämä tulee käyttöön, niin silloin NASAssakin katsotaan, ja avaruusjärjestöt katsoo, että heidän on turha niin kuin enää näitä omia härveleitään tehdä, vaan mennään heidän mukanaan sitten, ja tehdään kunnolliset asemat kuuhun saman tien, eikä vain sellaista pientä kiertolaista kuun ympärille. Ja toi on yksi kuva, jota, niin kuin SpaceX tiedätte, niin he ovat myös PR:ssään erittäin hyviä, niin mä luulen, että tämä ei ole kovinkaan kaukana enää tästä. Että mä luulen, että mäkin voisin olla tuolla yleisönä katsomassa maan kiertoradalla, kun siellä soitetaan viulua juuri ennen kuin rakettimoottorit käynnistetään ja lähdetään sitten kuuhun käymään. Et tällaista. Tämä on mun tulevaisuuden kuvani kuulennoista.
Ja oikeastaan mä lopetan tähän ja otan vastaan kysymyksiä. Ja kohta sitten katsotaan tuota kirjajuttua. Annella on mikrofoni. On. Eli tuttuun tapaan, jos on kysymyksiä, niin käpälää ylös tuon mikrofonin. Kiitoksia. Tämä on enemmänkin kommentti, koska tuossa kun katsoo sitä kilpailua sinne Neuvostoliiton ja Yhdysvaltain välillä kuuhun, niin siinähän on ihan samaa kaikua, mikä sitten tuli tosiaan noissa ydinaseissa ja esimerkiksi GPS-järjestelmästä. Siitähän ei puhuta paljon mitään. Aina puhutaan Jenkkien GPS:stä, vaikka neukut ei ollut, olikohan edes vuottakaan myöhässä siinä, että niilläkin oli oma toimiva järjestelmä. Ja sitten toisaalta, kun puhutaan sitä propagandasta, että niillä oli esimerkiksi ne raketit siellä odottamassa ja ne ei oikeasti ollut menossa mihinkään, niin kyllähän nekin laukas sinne esimerkiksi yhdessäkin vaiheessa 3 GLONASS-satelliittia, joista 1 vai 2 perät oli pelkkää romurautaa, ja jenkit mietti pitkään, että mitä nuo laitteet on, koska niistä ei saanut luettua mitään. Kyllä. Pitää paikkansa, että varsinkin paikannut satelliitithan on sellainen niin kuin strategisesti tärkeä juttu, ei niin seksikäs ja niin kuin mediassa oleva aihe, mitä kuulennot oli aikanaan, mutta siinä on tietynlainen kilpailu meneillään, eikä kyse vaan ole GPS vastaan GLONASS, eli tämä Neuvostoliiton tai Venäjän systeemi, vaan myös sitten syy, miksi Eurooppa teki oman Galileo-systeeminsä, oli myös se, että halutaan olla niin kuin omavarainen tässä suhteessa. Ja lisäksi kiinalaisilla on omansa, Beidou-niminen systeeminsä, ja intialaisilla on myös oma satelliittinavigaatiosysteeminsä nykyisin, että niin kuin pinnan alla tapahtuu, mutta se ei ole niin kuin samantyylistä tällaista kilpailua, mutta kyllä yhä edelleen niin kuin vastustajia huijataan. Lisää. Ei mitään. Kaikki haluaa päästä harpomaan kirjalle uutta. Tai kaikki on niin pettyneitä, kun mä en kertonut niin yksityiskohtaisesti eri lennoista, jolloin niistä olisi voinut edes kysyä. Oisit niin kuin ollut vähän perusteellisempi. Hei, mulle tuli mieleen semmoinen vaan, me kuultiin pari viikkoa sitten, että noita NASAn tuomia kuukivinäytteitä korkkaillaan aika ajoin. Et satu tietämään, miten Neuvostoliiton tuomat kivinäytteet, onko ne, mitä niille kävi? Ensinnäkään niitä ei ollut kovin paljon, että ne toi kerrallaan muistaakseni 120 grammaa tai niillä paikkeilla. Et ne ei ollut kovin suuria ne näytteet, mutta näytteitä kuitenkin, että ne oli ihan hyviä. Mutta mulla ei ole tietoa, että missä ne on. Todennäköisesti Moskovassa jossain geologian laitoksessa. Korjaus. Ainakin Korjoliefin museossa on pieni näyte esillä. Samaan tapaan kuin Yhdysvalloissa on monissa museoissa niin kuin kuukiviä, niin siellä voi ihailla yhtä kiveä, joka on Neuvostoliiton aikanaan tuoma kuukivi. Jep. Hei, semmoinen tuli mieleen, kun viittasit siihen, että ensi kesänä on enemmän tällaista Apollo-ohjelmaa, mutta et tarkemmin, että mitä, että voisitko kertoa lyhyesti siitä, jos mä tiedän, että Yleltä on tulossa joku valvojaiset ja jotain, että voisit tässä kohtaa puffata ihan niin kuin kutsun kanssa. Joo, siis ensinnäkin tietysti on aika selvä varmaan, että kaikki mediat seuraa niin kuin kesällä aika paljon, paitsi niin kuin muistelee vanhoja, mutta myös Yhdysvalloissa on erinäköisiä juhlallisuuksia, jotka liittyy tähän, että niin kuin taas kerran kaikki elossa olevat Apollo-astronautit kerätään yhteen ja sitten on tällaista happeningia. Mutta se, mitä mä tiedän tosiaan niin kuin Ylen suhteen, on se, että just ennen laskeutumista silloin heinäkuussa tai niin kuin sitä juhlapäivää, niin on tällainen niin kuin kuuviikko. Et silloin on useita ohjelmia, joissa kerrotaan kuusta. Muun muassa allekirjoittanut höpöttää siellä sitten näistä. Ja sitten juuri ennen kuuhun laskeutumista niin pidämme uudelleen kuustudion. Mutta mikä radiossa on kuustudio? Joo, kuustudio on tulossa. Kerro, mikä on kuustudio? Kuustudio, jos jotkut muistavat varmaan aikanaan, että telkkarissa silloin, kun kuuhun laskeuduttiin, niin oli kuustudio. Emme tee niin pitkäveteistä ohjelmaa, niin kuin se kesti pitkään. Mä en muista siis itse sitä lainkaan, että silloin olin kapaloissa. Mutta niin kuin ei tehdä ihan samantyylistä ohjelmaa, mutta niin kuin se on käytännössä tunnin mittainen Tiede ykkönen, joka tehdään samaan tyyliin vähän, että käydään läpi, että mitä niin kuin periaatteessa sen Apollo 11 lennon aikana tapahtui, ja puhutaan vähän laajemmin sitten kuusta ja sen tutkimuksesta. Ja muuten jos kiinnostavia vieraita, jotka myöhemmin sitten ilmoitetaan. Jos ette tienneet, niin
internetissä on tämmöinen Flickr-kuvapalvelu ja siellä on nämä Apollo-lennoilla otetut kaikki kuvat. Kyllä. Löytyy sieltä selailtavissa. Siellä on siis satoja kuvia ihan vapaasti katsottavissa. Tuli NASA... vaan mieleen tämä, että kannattaa, jos ette ole käynyt Kyllä. katsomassa. Se on hyvä. Ja sitten NASAlla on lisäksi tällainen history. NASAn historiasivuilla on käytännössä kaikki materiaali kuulennoilta. Alkaen niin kuin papereista, jossa käydään läpi, jossa kerrotaan kaikki astronauttien kuulennolla sanomat sanat. Siis niin kuin se koko niin kuin puheet, mitkä siellä on. Ja välillä se on aika hassua. Silleen, että ups, oksensin. Tai jotain muuta tällaista näin. Sattuuhan sitä. Niin, sitä tapahtuu aika useinkin kyllä. Joo. Apollo 8, hetkinen, mikäs lento se oli? Se oli Apollo 10 itse asiassa varmaankin oltaisiin määrätty palaamaan takaisin maahan mahdollisimman nopeasti, jos astronautit olisivat kertoneet, että he yrjösivät ja toisestakin puolesta tuli aika paljon kamaa niin kuuhun mentäessä, mutta he eivät kertoneet sitä lainkaan, eikä maasta niin kuin saatu sitä selville. No se selviää myös sieltä papereista. No niin. Ja siellä on kaikki kuvat, kaikki kuukuvat on niin kuin olemassa, että jos joku teistä ei usko, että kuulennot tehtiin, niin se nyt on tietysti niin kuin yksi paikka, mistä voi nähdä näitä kuvia, mutta no, voihan niihin olla uskomatta siltikin. Se on tosi paljon lavastettu. Kyllä. Vielä. Onko tämän jälkeen tullut vielä jotain kysyttävää? Kun Yhdysvaltain ja Venäjän välit on aika heikot, niin miten tämä nyt vaikuttaa siihen avaruusyhteistyöhön? Onko todennäköistä, että se jatkuu nyt vielä pitkälle tulevaisuuteen kaikista? No, toi on avoin kysymys, mutta siis tähän mennessä on ihmeellistä, kuinka hyvin kansainvälisen avaruusaseman yhteistyö on pysynyt kaikista niin kuin poliittisista jännitteistä huolimatta. Niin kuin poliittisen jännitteen lisäksi seuraava tällainen isompi askel on se, että kohta amerikkalaiset ei joudu enää ostamaan sojusaluksilla kyytäjä avaruuteen avaruusasemalle. Et se on ollut yksi tekijä, joka on pakostakin pitänyt heitä yhdessä, että ainoa tapa mennä avaruusasemalle oli venäläinen sojusalus. Mutta kun tämä yhteyskin vielä katkeaa, niin voi olla, että siinä tulee enempi jännitteitä. Yksi konkreettinen asia, missä tämän niin kuin jännitteen on huomannut se, että tällä hetkellä niin kuin lento-ohjelma venäläisten kosmonauttien ja läntisten astronauttien välillä ei ole avaruusasemalla niin kiinteä, mitä se oli aikanaan, jonka näkee konkreettisesti siinä, että yhteiskuvia ei tule niin paljon, mitä tuli aikaisemmin. Aikaisemmin kosmonautit ja astronautit oli aina yhteisillä niin kuin illallisilla siellä ja halailivat toisiaan ja kaikkea muuta tällaista näin, niin nyt ne on hyvin harvinaisia sellaiset kuvat, joissa he ovat yhdessä. Käytännössä vaan niin kuin, kun saavutaan asemalle, niin toivotetaan tervetulleeksi, että on yhteinen toi tervetuloseremonia siinä ja sen jälkeen satunnaisia joitain juhlapäiviä, mutta sen niin kuin näkee, että se niin kuin myös julkisessa tiedotuksessa niin kuin on selvästi eroteltu toisistaan. Käytännössä he ovat niin kuin enemmän yhteistyössä kyllä siellä avaruudessa, että siellä ei voi niin kuin vain mennä omaan nurkkaan ja mököttää, mutta niin kuin virallisesti siihen on vedetty niin kuin rajaa väliin. Ja yhteen vaiheeseen, silloin kun nämä suhteet alkoi jännittyä enempi, niin varauduttiin jo siihen, että läntinen osa irrotetaan tästä venäläisestä osasta kokonaan. Että siellä ruvettiin jo miettimään, että mitenkä johdotukset voidaan hoitaa siten, että kumpikin saa sähköä niin kuin riippumatta toisistaan. Mutta siihen ei menty. Mutta tietysti voi kysyä, että mitä sitten tulevaisuudessa. Tällä hetkellä virallisesti niin kuin avaruusaseman yhteistyö voi hyvin ja kaikki ovat niin kuin yhdessä tekemässä tätä kuuasemaa, mutta mitä sitten tapahtuu tulevaisuudessa, niin ei tiedä. Nettilähetystä varten. Mä olisin kysynyt semmoista, että onko nyt niin, että siellä on käynyt jotkut muut siellä kuussa, mitä me ei niinku tiedetäkään. Viittaatko Apollo 18 lentoon? Ei, kun viittaan ihan muihin maihin. Että onko mahdollista, että siellä on niinku ihan jotkut muut käynyt? Jos tarkoitat ihmisiä, niin ei ole käynyt. Ja tarkoitan myös luotaimia. Kyllä, luotaimia on ollut muitakin jo sen jälkeen nyt tän, että niin kuin nyt ihan viime aikoina Kiina on ollut aktiivinen. Joo, ja laskeutunut. Joo, niin mainittiin ja Intia. Että ja Intia. Japanilaiset ovat olleet kiertämässä kuuta ja intialaiset ovat, joo, Intia, Kiina ja Japani ovat siellä. Sen lisäksi ylihuomenna laskeutuu, jos kaikki käy hyvin, niin israelilainen
alus kuun pinnalle. Ja ensi vuonna on lähdössä saksalainen alus sinne. Niin, ja myös Korea suunnittelee. Suomalaisethan on tehnyt kanssa jonkinnäköisiä. Suomalaiset on olleet mukana eurooppalaisessa Smart 1-kuulennossa aikanaan. Että siihen oli kaksi instrumenttia, jotka oli tehty Suomessa. Joo. Käsittääkseni tämä, että muita lentoja niin kuin Suomesta ei ole ollut kuuhun. On. Siis Chandrayaan yhdessä oli tämä sama instrumentti myös. Selvä. Joo, kiitoksia. Vai olisiko se kysymys ollut se, että olisiko meidän tietämättä, olisiko se teoriassa mahdollista, että siellä olisi joku käynyt kertomatta ihan vai vihkaa? Joo, siis oletan, että ei, koska siis tällä hetkellä pystytään näkemään kuitenkin aika hyvin se, että mitä laukaistaan avaruuteen. Ja pystytään näkemään, että mitä kappaleita kiertää maapalloa. Ja jos olisi ollut sellainen joku alus, vaikka se olisi ollut 70-luvullakin, niin silloin jo nähtiin niin kuin avaruusaluksen kokoinen alus, että se olisi ollut kiertämässä maata ja lähtenyt tästä kohti kuuta. Niin se oltaisi kyllä huomattu. Ellei se ole läpinäkyvä alus ja näkymätön ja sellainen, mutta se on vähän epätodennäköisempää sitten. En usko tuohon ja pidän sitä niin kuin erittäin mahdottomana, että näin olisi käynyt, että siellä huomaamatta olisi käyty. Se on yllättävää. Yleensä kyllä nämä uudet avaruusvaltiot haluaa tehdä ison numeron siitä. Niin, toikin lisäksi, että jos joku sinne olisi mennyt, niin kyllä sitä varmaan olisi pidetty iso ääntä. Että niin kuin, miksi mennä sinne vaan sen takia, että voisi pitää sen piilossa. Suomalaisia, ne pitää kynnetä vakanalla. Ei me tässä mitään. Että ei tässä tehdä mitään kurssa numeroa. Ei, joo. Hei, mitäs vieläkö ei ole yhtään käpälää ei nouse? Hoidetaan sitä kirjaa. Me mietittiin tällaista, kuinka ensin niin kuin käpälät ylös siitä, kuinka moni haluaisi tämän kirjan. Kuinka moni haluaisi tämän kirjan siinä tapauksessa, että joutuisi esittämään tällaisen suosikki Apollo-muistelonsa. Tai jos on nuorempi, niin Apolloihin liittyvän muun anekdootin, joka on jäänyt mieleen. Joista paras sitten palkittaisi kirjalla. Miten monta kättä me saataisiin siinä tapauksessa ylös? Yksi. Kolme. Kolme. Okei, otetaanko me tämmöinen? Aloitappa. Mä oon sen verran nuori, että mulla on ehkä viimeisestä kuulennosta hämäriä muistikuvia, mutta sitten tämä Apollo-sojuslento. Aivan. Tapahtui 75, niin kyllä. Sitten mä odottelin oikein mielenkiinnolla ja luin sitten kaiken, mitä siitä oli lehdissä ja televisiossa. Ja se oli todella mielenkiintoinen lento. Et se on tavallaan ensimmäinen muistikuva, minkä mä varmasti muistan näistä, että ei ole sitten jälkikäteen nauhoitettu televisio-ohjelma. Mitä tiettyä muistat siitä? No kaiken sen, että kun Apollossa oli puhdas happi. Mm-hmm. Ja sitten venäläisten aluksessa oli myöskin tyyppejä siinä seassa. Kyllä. Ja ne joutui sitten 3 tuntia tekemään paineen tasausta siinä. Eli siellä oli semmoinen välikappale alusten välissä. Ja yksi kerrallaan pääsi aina siirtymään aluksesta toiseen. Ja se oli ihan mielenkiintoista sitten lukea näitä kyllä juttuja. Ja ehkä sekin oli myös semmoinen kylmän sodan tavallaan, ei voi sanoa päätös, mutta se oli niin kuin liennytystä, että nämä valtiot, jotka oli aikaisemmin kovasti kilpailussa, että kuka pääsee avaruuteen ja kenellä on isoimmat ydinaseet ja näin päin pois, niin sitten pyrki tällaiseen liennytykseen ja yhteistyöhön. Ja hyvä pointti silleen, että mun olisi pitänyt ottaa kyllä niin kuin Apollo-sojuslento huomioon. Että Skylabit, eli ne lennot, joilla käytettiin Apollo-aluksia, niin mietin tietoisesti pois, koska ne ei ollut niin kuin kunnolla Apolloita, mutta tämä oli niin kuin Apollo-lento ihan virallisesti, että se olisi täytynyt ottaa ja se olisi ollut hyvä loppu myös sille just sen niin kuin liennytyksen vuoksi. Tästä niin kuin isot pointsit joka tapauksessa. Isot pointsit. Mennään eteenpäin. Tämä kesti aika pitkään, niin päästään ihmiset poiskin. Onko se siinä? Joo, niin mä olin vajaa 10-vuotias, kun tämä tapahtui, tämä ensimmäinen kuulento. Ja muistan kyllä, miten sitä mustavalkoiset telkkarit tsiikattiin. Ja tietenkin voi mennä sekaisin myöhemmät filmit, mitä on nähnyt siitä tilanteesta. Mutta parhaiten muistan sen, että mä
pentuna rakensin noita pienoismalleja ja kaiken näköisiä. Mulla oli myös tänne Apollo-raketti, varmaan melkein metrin korkuinen niin kuin hieno kuuraketti. Mä tunsin sen täydellisesti. Hyvä, hyvä. Mulle tuli montakin semmoista asiaa mieleen, mutta mainitsen yhden, koska mä oon sitten taas sitä ikäluokkaa, että mä oon syntynyt hyvinkin siellä ihan 70-luvun loppupuolella, eli mä en tietenkään muista tästä asiasta itse mitään, mutta mä siirsin tätä minullakin olematonta tietoa siinä määrin lapsille, että mä sitten menin hankkimaan tämän Apollo-Legon, jonka me sitten yhdessä rakensimme lapsille, ja sehän on vaiheistettu myös se Lego niin, että sen saa paloiksi ja näin ollen minä olen sitten lapsilleni demonstroinut sitä, kuinka se on lentänyt ja kuinka ne vaiheet ovat toimineet. Ja sehän on merkittävällä kunniapaikalla edelleen kotona, jonka aina vieraille tietenkin näytän, että meillä ollaan tämän verran avaruusfaneja. Kuinka monta kertaa olet astunut epähuomiossa vaiheen päälle hämärässä huoneessa? Ei se kunniapaikka on sillä tavalla turvallinen, että siihen päälle ei astuta. Ymmärrän. Jatkokysymys tähän. Lukeeko lapsesi myös kirjoja jo? Tavuviivakirjat menee kohtuullisen niin, hyvin jo. Tätä luokkaa jo. Aivan. Luetko lapsillesi kirjoja? Kyllä, kyllä. Ja ollaan luettu kyllä myös hyvin tieteellisiäkin luetko kirjoja. Luetko lapsillesi myös englanninkielisiä kirjoja? Lähin on ollut tätä. Se ei ollut ihan englantia, mutta se olisi voinut olla englantia. Se käsitteli tätä isoa veturihanketta, mikä oli 80-luvulla, millä piti pystyä vetämään isoja Siperian radan junia, ja mikä oli vielä tehokkainen veturi ihan 2000-luvun puolelle asti. Sitä mä luin, ja se oli kuulemma vähän tylsä, kun siinä käsiteltiin näitä teknisiä suunnitelmia ja muita. Kyllä, kyllä. Näin äkkiseltään ajateltuna mä sanoisin, että niin kuin kaikki kunnia 60-lukuiselle mallille, niin verrattuna näihin kahteen, niin se oli niin kuin standardinomaisempi, erittäin hyvä muistelu, mutta siitä huolimatta niin kuin final contesters, finalistit ovat tässä edessä. Ja tämä on erittäin hyvä niin kuin tarina tästä ja varsinkin niin kuin kirjan lukeminen lapsille ja myöhemmin hän voi lukea itsekin ja näin edespäin. Ja tämä oli ihan hyvä, että niin kuin pointattiin tämä Apollo-Sojus, joka jäi multa huomiotta. Entä jos heitämme kolikolla, että kumpi voittaa näistä vai onko sulla mielipide tästä? Mun mielestä tämä kolikko on nyt ehkä reiluin tässä. Niin, silleen, että niin kuin on puolin ja toisin. Tämä on nähtävästi saksalainen 20-senttinen. Eli otetaanko Brandenburgin tori sinulle ja 20 sinulle? Ja virallisena valvojana voin... Virallisena valvojana voin todeta, että kolikko ihan oma-aloitteisesti putosi olla sitä, ei häiritty mitenkään. Ja painovoiman alla, ei painovoima toimi tässä onnettarena ja kirja menee nyt tarinalle Apollo-Sojusista. Olkaa hyvä. Tässä tuli niin iso tarina nyt tästä kirjasta, että muakin rupesi kiinnostaa se lukeminen, että varmaan kaikki rupesi silleen, että tämä täytyy olla todella hyvä kirja. Tämä oli pakattuna aivan upeaan Euroopan avaruusjärjestö kangaskassiin, joten se tulee sulle sitten. Loista. Joo, kyllä. Näin. Hei, kiitoksia kaikille. Jatketaan ensi syksynä uusilla aiheilla, uusilla kujeilla. Nähdään silloin. Kiitoksia.